Morjesta. Viimeisestä jaksosta tuli tavallistakin pidempi, koska me käytettiin koko meidän 3 tunnin varaus Oodissa tämän nauhoittamiseen. Toisin sanoen editointihuoneen lattialle pudotettiin kuitenkin yli tunnin edestä matskua. Aika loppui vähän kesken ja unohdettiin lopun hässäkässä nauhoittaa kallonpurausten määrää koskeva segmentti, jonka Niklas teki sitten jälkikäteen. Ja tähän väliin vielä Niklaksen terkut kaikille kuulijoille. Haluan kiittää omasta puolestani tässä vaiheessa kaikkia kuuntelijoita, että saimme olla kärpästen surina teidän korvissanne. Ollut upea matka sinun egyptiläisen maailmassa ja toivottavasti jatketaan jälleen kerran jollain toisella teoksella tulevaisuudessa. Sitä minäkin toivon ja samoin haluan kiittää tästä matkasta teitä rakkahat kuulijat. Jos et vielä ole tilannut tätä tiliä, tee se nyt, niin saat aikanaan ilmoituksen, kun me palataan taas julkaisemaan seuraavaa podcastia. Ja jos haluat jotain muuta kuunneltavaa sillä välin, voit tsekata mun aikaisemman podcastin eli Ikuisuutiset, joka löytyy niin ikään Spotifysta ja YouTubesta. Ensi kertaan. Heipä hei ja tervetuloa kuuntelemaan Sinuhe-sessiot podcastia, jossa kevyellä otteella sukellamme Mika Valtarin Sinuhe egyptiläinen suurteokseen. Teoksen alaotsikkohan on 15 kirjaa lääkäri Sinuhen elämästä ja niinpä jokaisessa jaksossa keskitytään yhteen kirjaan. Tänään vuorossa on podcastin ja kirjan viimeinen osa nimeltään Horemheb. Mun nimeni on Topi Samsuun, mun kanssani niin kuin aina ennenkin elämäkertaansa Punaisella merellä viimeistelemässä on Niklas von Lyders. Ihana olla jälleen kerran kanssasi täällä ja mikä poikkeuksellista ollaan aamulla tekemässä nauhoitusta. Joo ja vielä viikonloppuna. Mitäs sulle kuuluu, Topi? Mä oon tyytyväinen ja onnellinen. Mua kihelmöi tän meidän podcastin lopputaival, loppusuora niin sanotusti tässä. Joo, mulla on ihan sama fiilis, että se eilen kun luki viimeiset lauseet kirjasta, niin oli silleen, että jumalauta, me tehtiin se. No meillä on vielä tämä jakso jäljellä, mutta ainakin nyt on lukenut, jos ei nyt 2 kertaa Sinuhen, niin kyllä mä voisin väittää, että siinä on 3 kertaa tullut selattua näitä, sitä sun tätä läpi. Plus kuunnelma ja niin mahdolliset äänikirjasovitukset ynnä muut, niin aika monta kertaa. Kyllä se epäuskonen fiilis oli, kun kirjan kansi tuli vastaan siellä lopussa. Joo, sisällysluettelo tuli siellä. Kyllä. Mun painoksessa, kun oli niitä kuvia, niin siinä tuli sellainen liiteluettelo, että mikä kuva oli millä sivulla. Ja se oli kans ihan mielenkiintoinen. Mutta me varmaan paneudutaan vielä tähän kokonaisuuteen myöhemmin, mutta mitä sulle kuuluu tänään ja yleisesti? Niin kuin viimekin jaksossa oli puhetta siitä, että mulla on tää Alepa-pyörä. Skandaali oli tämän lompakon kanssa, niin nyt ajattelin, että mun tavoite on, että 665 kilometriä Alepa-pyöräkauden aikana. Onko niin, että sä et halua sitä 1 kilometriä siihen, koska se on pedon merkki ja paholaismainen luku? Ei, kyllähän sekin käy. Joo. Kyllä mä paholaisen luku rokataan, mutta en mä tiedä mistä tää tuli. 65 se oli se elokuva ja sitten jos miettii, että 32 plus 33 on yhtä kuin 65 ja se on se legendaarinen videopätkä, missä mainitaan 33 ja 33. Aivan. Tää oli ehkä se tausta siinä. Tää oli tällaista korkeampaa matematiikkaa. Niin, aivan. Koska siis se 65 kilsaa on jo tullut täyteen, sanotaanko näin, mutta se 665, niin siihen on vähän tekemistä. Ai että. Joo. Niin joo, se on mun tavoite kesä. Hyvä, että on tavoitteet. Nauttia kesästä ja pyöräillä Alepa-pyörällä. Oikein. Pitäisikö me mennä sitten Sinuhen maailmaa? Kuulijat jo tuolla ihan täpinöissään odottavat sinun tiivistelmää, viimeistä tiivistelmää. Nyt kävi sillä tavalla, että viimeksihän yhdellä virkkeellä mentiin ja ajattelin, että miten tämän voisi vielä supistaa, mutta mä ajattelin, että ei ehkä sellaisia sanapareja, että viha ja rakkaus, se ei oikein kerro mitään. Mutta nyt mä päätin mennä tällaisella erikoisella ratkaisulla, eli jokaisesta luvusta on haikuruno. Haikuruno?
Ja palautan mieliin, että haikuruno on japanilaistyyppinen runo, jossa on 3 säettä. Ensimmäisessä on 5 tavua, sitten on 7 tavua ja taas 5 tavua. Ja inspiraationa tähän toimi mun kaverini Emman podcasti Haikukammio, jossa oltiin Japanissa vaihdossa vuosi ja sitten me kuuntelijoina myös lähetettiin paskoja haikuja hänelle, niin hän luki niitä ääneen. Nyt mä en voi sanoa, että tiivistelmässä on ihan hirveästi informaatioarvoa ja se taiteellinen arvo on kanssa aika matala, mutta näillä mennään tällä kertaa. Mutta pieni shoutoutti Emmalle. Todellakin. Tsekatkaa Haikukammio podcast Spotifyssa ja muissa palveluissa. Jee. No niin, eli Horemheb, 7 lukua. Ensimmäinen luku. Vai salajuoni, äijät unohtaa, että osaa naisetkin. Toinen luku. Prinssin bileissä, sekametelisoppaa sekä myrkkyä. 3. luku. So long shubattu, ilo irti Teebassa, morsian pettyy. 4. luku. Kruunu Eijelle, häät Horemhebille ja kiviä taskuun. 5. luku. Päähenkilömme, joutilas ja rauhaton, mikset jo lepää. 6. luku. Kenraalin paluu, ilot avioliiton, hiekkahan valuu. Ja viimeinen 7. luku. Faarao määrää, sinuhe taakse poistu, teoksen lopetus. Ai että mikä teos! Ensimmäinen luku, Topi. Sinuhe kertoo Theban valtapelin pelureista ja motiiveista, taustottaa tätä Game of Thronesia. Eije ja Horemhebin suunnitelma saada kruunu itselleensä, eli Eijehän tässä niinku ottaa sen ja Horemheb taas haluaa tänään Bakettamonin vaimoksi. Kyllä. Asiat on mennyt tähän mennessä niin kuin he haluaa. Tutankamon on sivuutettu. Joo, ja Minnakin viittaa tähän omassa kirjassaan, että ilmeisesti tästä on ihan näyttöä, että se Eijen hauta, oikea hauta on paljon isompi ja krumeluurimpi siellä jossain verrattuna siihen Tutankhamonin löydettyyn hautaan, joka oli pieni ja vaatimaton. Et joku tällainen ei välttämättä ole ihan hatusta vedetty, että Eije pöllii niitä tavaroita sieltä, vähentää Tutankhamonin merkitystä. Niin, eli Tutankhamon oli siis kerännyt omaan hautaan jo nuorena kollina niin kuin aivan suunnattoman paljon esineitä, kun hän ehkä tiedosti sen, että hän ei tule elämään kovin pitkään. Ja nyt ei tässä, niin kuin, kun hän tulee valtaa, käytännössä kirjoittaa Tutankhamonin pois faarauden hallitsijalistalta ja sitten samalla pöllii, sukulaisen pöllii niin kuin röyhkeästi. Kyllä. Ei mitään häpyä. Joo. Huvittava siinä sekin, että kun hän sitten vihdoinkin pääsee siihen istumaan se kruunu päässään, niin sitten hänestä tulee vainoharhainen. Joo, se on jännittävää, miten ei jääkään mitään nautittavaa. Niin. Ehkä siinä on se, että kun se on itse ollut niin juonikas juonittelemaan hallitsijan puolesta, ja nyt kun hän on itse hallitsija, niin sitten hän epäilee, että kaikki muut juonittelee hänen kustannuksella. Se on tämä ikuinen dilemma, että haluat pyrkiä mestariksi lajissa kuin lajissa, mutta sitten kun oot siellä huipulla, niin on yksinäistä. Ja varsinkin kamppailuurheilussa, kun on mestari, mestaruusvyö, niin sitten tulee haastajia ja vainoharhaisesti täytyy yrittää koko ajan tulla paremmaksi ja puolustaa sitä mestaruusvyötä. Niin Eijelle käy ehkä tällaiset perinteiset tässä. Joo, pakko nostaa Mondo Duplantis. Joo. Joo, sille ei ole kyllä haastajia tulossa vähän aikaa. Joka viikko uusi maailmanennätys ja ties mitä. Ja ero muihin aika huikea. Joo, puhutaan siis seiväshyppäjästä. Joo. Osa tätä sopimusta on se, että miten Horemhebistä saadaan hovikelpoinen tai kuningaskelpoinen. Että se diili kuuluu niin, että ei saa olla rauhassa Faarao. Kun hän kuolee, niin seuraavaksi on Horemhebin vuoro. Se edellyttää sitä, että hän pääsee naimisiin Faaraon tyttären eli Baketamonin kanssa. Eli kaikki on järjestetty ja vielä niin, että tähän kuuluisi tällainen seremonia, jossa Sekhmet, Jumalatar, ilmestyy siellä samassa vanhassa temppelissä ja täten ottaa ja antaa Horemhebille sen jumalallisen siunauksensa tavallaan. Papit on lahjottu, papit on mukana tässä juonessa. Kyllä. Ja Sekhmet oli se jumala, jolla oli se leijonanpää. Kyllä. Noniin.
Aikamoinen viritys. Purkkaviritys. Joo, ei kyllä niinku, jos olisin tässä vaiheessa Baketamonin kengissä, niin en olisi kyllä niinku, en olisi mielissä, että minulla leikitään. Ei, se on ihan ymmärrettävää. Pyrkii edistämään omaa asiaansa. En tiedä kuinka kauaskatsoista se on, että tehdään liitto heettiläisten kanssa, mutta ei ainakaan tarvitse silloin alistua Horemhebille. Ja se, mihin mun pitää tarrautua kiinni, että tässä myös Mika Valtari viittaa tällaisiin heettiläisiin varanuoliin. Eli heettiläisillä on aina varanuolet taskussa. Ja mä mietin, että mikä tää homma on, että mihin hän nyt viittaa, kun siinä ei oikeastaan siinä sivuilla mulle nyt oikein selvinnyt. Mutta jo ennen pyhäsotaa, kun siis tää Horemheb ja Nefritite oli lähestynyt Horemhebia. Kyllä. Ja siinä Horemheb vaan mietiskeli, että hän nyt haluaa vaan sen Baketamonin ja olla sitten mennä sotaan. Kyllä. Eikä tullut ajatelleeksi, niin sitten hän pelasi sen Eien pussiin. Ja sitten tällä niinku aikana Nefritite oli ottanut yhteyttä niin Baketamoniin että heettiläisiin. Kyllä. Eli koko sen pyhän sodan aikana Nefritite on juoninnut sellaista suunnitelmaa. Niin varanuoli meinaa sitä, että heettiläiset on silleen, että jos he häviävät sodan, mutta sitten heillä on kuitenkin se sopimus, että saa sen Egyptin valtaistuimen menemällä naimisiin kuninkaallisen kanssa. Kyllä. Ja tää oli mun mielestä sitten, kun oivalsin tämän, että mihin tää liittyy. Ja sitten mä muistin sen keskustelun siellä veneessä Horemhebin ja Nefrititen kanssa. Ja sitten mä olisin, nyt kyllä veti isomman korren. Todella hyvä. Multa meni ihan ohi tää koko kohta, mutta se käy järkeen. Ja kyllä mä ymmärrän sitten toisaalta, kun tässä paljastuu tää juoni näille juonittelijaherroille, tää naisten juoni, että miten varsinkin Horemheb on aivan järkyttynyt, koska hän on sotinut kokonaisen sodan Egyptin puolesta ja nyt heettiläiset voi yhdellä naimakaupalla mitätöidä kaiken ja yhdistää nämä valtakunnat yhdeksi suurkattien maaksi. Joo. Toi on ehkä sellainen valtapeli, mikä on tosi kiinnostava ja olisi ollut sellainen mielekästä nähdä se lopputulema. Olisi joo, että mikä olisi ollut sitten se, jos asiat olisi mennyt toisin. Mä sanon vielä lyhyesti, että tämä ilmeisesti perustuu tositapahtumiin sikäli, että kyse ei ollut Baketamonista, vaan jostain taas joku muu naishenkilö, joka oli jäänyt leskeksi, olisiko ollut Tutankhamonin leski, joka oikeasti kirjoitti sinne heettiläisille, että Eije yrittää pakottaa hänet naimisiin itsensä kanssa, lähettäkää mulle joku prinssi. Tämäkin on jossain määrin ihan tositapahtumiin perustuvaa. Hahmot vaan ei mene ihan niin kuin tässä romaanissa, mutta että näin Minna Silver kertoo meille siinä toisessa kirjassa. Oi. On ollut dramaattista. Ihme, että Mikalla on ollut kyllä hyvät ainekset kirjoittaa tätä. Että joo. Hän on viettänyt pitkät ajat jossain Egyptin maailmassa ja sitten on lähtenyt tykittämään kirjaa. Kyllä. Mutta siis tämä kirjavaihto savilaatoilla heettiläisten kanssa. Siis eikö tässä ole se myös, että Horemheb yrittää mennä Baketamonin puheille ja häntä ei päästä sisään. Mutta sitten tällainen heettiläinen diplomaatti, niin hän pääsee sinne sisään. Joo. Eije ja Horemheb yhdessä sitten paiskivat ovet auki ja menevät sitten sinne Baketamonin kammioon. Se on aika raju muuvi. Joo, kyllä. Ja löytää sitten sieltä savilaatat, jossa on kirjeenvaihtoa tämän heettiläisten kuninkaan Shubbi-huijuman kanssa. Horemheb, että kenen kanssa oot tekstaillut? Mitä helvetti, mä haluan nähdä sun DM. Ja savilaatat, ne oli piilotettu jonnekin notskin alle, nehän on kovaksi poltettu ja ne ei siellä pala, että aika perusteellinen etsintätyö on tehty. Ja sitten paljastuu tämä totuus. Ja miten Sinuhe liittyy kaikkeen tähän sitten? No Sinuhehan on sitten, nostetaan se esiin, että Kuparin valajan talo, tai mikä se on, eikö se Kuparin valajan talo? Joo. Kuparin valajan talo oli ihan poltettu maan tasalle, niin Muti on se rakennuttanut uudelleen. Meidän Muti. Mietin, että Muti on myös rakennusinsinööri. Hän on tehnyt kaikki piirustukset ja palkannut ammattilaiset. Joo, sillä on ollut se valkoinen kypärä päällä. Ei keltaiset, vaan oranssit liivit. Joo, kyllä. Snickersin työvaatteet päällä. Ja Blåkläder. Joo, ehdottomasti. Ja siellä on paiskittu menemään, että talo on ihan saman näköinen kuin ennen. Ja
Sinuhan on sitten myös vähän niin kuin unten mailla siellä ja sitten yhtäkkiä yöllä koputetaan oveen. Joo, ja sieltä saapuu tää kunkkukaksikko Eije ja Horemheb aivan paniikissa. Ja tää on vähän ihmeellinen kuvio kyllä sinänsä, että jälleen kerran käännytään Sinuhen puoleen, mutta inhottavaa tässä on se, että Horemheb on niin tiloissa, että kun muti saa nähdä hänen kasvonsa, niin hän ajattelee, että muti pitää tappaa. Joo. Törkeetä. Siis mitä helvettiä, Horemheb. Tässä vaiheessa Sinuhe olisi pitänyt juottaa niin jotkut alkusnapsit näille ja siinä olisi ollut sitä myrkkyä, että törkeätä tulla tänne uhkailemaan. Joo. Tai sitten jotain unilääkettä. Niin, vähintään. He kiristää tätä spindelneettiä tässä Sinuhen ympärillä ja sanoo, että vain sinä voit ratkaista tämän kammottavan dilemman, että Egyptin monituhatvuotinen dynastia sortuu, jos tämä naisten suunnitelma menee läpi. Ja tiedetään, että prinssi Shubattu on jo matkalla, on muutaman päivän tai viikon tai jonkin ajan kuluttua on täällä Teebassa, joten aikaa ei ole paljon. Ne ei ole varmaan koskaan ollut näin paniikissa. Ja sitten yhtäkkiä Sinuhe jälleen joutuu olemaan tämä uhri, joka joutuu tekemään pyövelin hommia. Kyllä, mutta mua jotenkin huvitti tässä, kun hänelle asetetaan nämä vaihtoehdot. Se on Sinuhe niin, että sä joko teet niin kuin me sanotaan, tai sä kuolet, koska tää on niin maan petturuutta suurin piirtein. Niin mitä Sinuhe alkaa ajatella? Hän alkaa ajatella viiniä ja mutin paistamien hanhien hedonismia. Ja ei halua vielä päästä irti elämänlangasta, että vaikka hän on katkeroitunut, kärtty vanha äijä, niin jokin tällaisessa arkisessa hedonismissa vielä vetää puoleensa. Sitten hänellä on näitä ajatuksia siitä, miten ironista se on, että hän on se oikea faaraon jälkeläinen ja kukaan muu ei tiedä. Erikoinen tilanne ja mä peilaan tätä sinne Teeban sisällissodan aikoihin, jolloin hän oli maansa myynyt ja olisin ajatellut, että ei hän enää lähtisi tällaiseen seikkailuun, mutta niin vain elämänlangassa roikutaan vielä eikä mitta ole täynnä. Niin ja tässä on niin kuin Sinuhe näkee, niin kuin sanoit myös se, että näkee sen ironisuuden siinä, että hän on se, joka ojentaa Eijelle ja Horemhebille sen kruunun. Kyllä. Koska hän on oikeasti se kuninkaallinen, jolle se olisi alun perin pitänyt tullakin. Kyllä. Ja hauskaahan tässä on se, että Horemhebin laiva on jo valmiina lähtöön. Joo, kaikki on valmista, pikaveneet on valmiina. Sinuhe suorastaan potkitaan matkalle. Joo. Kesken yöunin, olisitko lähtenyt? Jos sut herätettäisiin, sanotaan 2.30 ja sitten on silleen, että hei, nyt sinä lähdet tonne Siljalain odottaa, että nyt lähdet tonne Ahvenanmaalle. Ahvenanmaalle sieltä tulee, kuka sieltä tulee, mutta joka tapauksessa toimia pitää, en olisi kyllä huono reagoimaan tällä tavalla. Joo. Ja sitten just, että Sinuhelle, että miten hän tekee sen, niin sitten on, no sinä löydät kyllä. Niin ei paljon apuja anneta. Ei mitään, että sinä keksit kyllä, että olet viisas mies. Niin ja sitten siinä on kuitenkin se riski, että se pitää tehdä niin, eihän he välitä, jos Sinuhe kuolee tällä missiolla, mutta se pitää silti tehdä niin, että heettiläiset ei epäile mitään eikä tuu sotaa. Niin. Mikä on lähes mahdoton yhtälö. Niin, koska sitten just, että jos Sinuhe olisi mennyt sinne tikarilla tökkimään ja sitten yhtäkkiä prinssi kuolee ja sitten Sinuhe kuolee ja sitten syttyy taas se sota, mihin Egyptillä ei olisi ollut varaa tässä vaiheessa. Niin, tilanne oli just sellainen, että Horemheb oli saanut sen rauhan täydellisessä hetkessä. Vähän niin kuin Suomi aikoinaan puolustautuessaan toisessa maailmansodassa, niin se oli aika vähäistä kiinni, että jos olisi jatkunut pidempään, niin olisiko murtunut. Mutta Tämä kaveriporukka, jos miettii, että Sinuhe, Horemheb ja Eije, niin Sinuhe on aina tämä tyyppi, joka on niinku sitä yllytetään tekemään asioita. Ja hän on se niinku, jos hän ei tee niitä asioita, niin sitten häntä kutsutaan nössöksi. Että niinku, hei, mene hyppää tuolta puusta alas. Sitten jos en mä halua. Sitten no sit sä oot nössö. Ja sitten nämä niinku muut, jotka yllyttää, niin ne ei ikinä tee sitä. Vähän sama kuin tämä klassinen. Mähän sanon, että mä en vedä vittua enää kertaakaan. Ui juma. Ui juma. Se on hyvä vertaus. Joo, Sinuhe on jotenkin muiden vietävissä tässä ja tämä kaveriporukka, josta voi kaveriporukaksi sanoa, kaikki taitaa jo vihata toisiaan tässä vaiheessa, niin se on vähän niin, että Sinuhe on se apupyörä, joka tekee kaiken ajamisen. Jep. Mut muti sai nukkua rauhassa kuitenkin, että häntä Horemheb ei tappanut. Pääasia. Jep. Sitten toinen luku.
Sinuhe joutuu pohtimaan varmaan erittäin stressaantuneena matkalla sinne prinssin luo, että voiko vielä paeta, onko se mahdollista, onko se vaihtoehto. Mutta sitten hän tulee siihen tulokseen, että ei, hän toteuttaa tämän. Mutta se isompi kysymys on sitten, että miten toteuttaa täydellinen murha. Ja tässä luetellaan näitä eri vaihtoehtoja. Muun muassa sellainen kirjakäärö, eli siellä on joku aine, että jos ihminen avaa sen, niin sitten tulee joku pulveri naamaa tai joku kemikaali. Joo. Sitten on kukkaan laitettu joku tuoksu, joka tappaa. Aika sniikki. Joo, ja sitten on niinku hedelmiä, myrkyttää hedelmiä. Että hedelmä kun se kasvaa, niin se on jo myrkyllinen. Mutta tähän Sinuhelle ei tietenkään ole aikaa. Tämä oli kyllä aikamoinen. Niin sit mä niinku mietin, että kuinka kauan tossa niinku menisi, jos Sinu rupeaisi jotain tomaatteja kasvattamaan tuossa laivalla. Ja sitten yhtäkkiä, hei syö näitä, nämä on hyviä, nämä on Egyptin tomaatteja. Jep. Minkä sä olisit valinnut näistä, tai onko sulla joku ekstra vaihtoehto, jolla sä olisit pakotettuna tässä tilanteessa toiminut? Siis näistä pappien. Joo, mikä olisi ollut täydellinen murha? Sähän olit tässä dekkarissakin isossa roolissa, niin. Sulla on kokemusta näistä eri kataluuksista. Joo, no siinä oli golfmaila, jolla lyötiin. Heittiläisten rauta 9. Heittiläisten rauta 9. Sieltä lainaa niiltä sitä. Ei, kyllä se niinku, pakko olla joku tällainen niinku myrkytys, mutta sitten, että miten se laittaa, että onko se sitten, ehkä mä olisin enemmänkin tehnyt, kun selvii tässä, mitä Sinuhe tekee sen, mutta mä olisin ehkä tehnyt sellaisen, että olisi joku niin sanottu tyrmäystippa tai joku tällainen, ja sitten olisi samalla kun taluttaa toista telttaa, mikä ei varmaan olisi ollut mahdollista, niin sitten siinä olisi laittanut jonkun tipan. Aivan, että tavallaan se pahoinvointi on se ensimmäinen aste ja niin. Sitten siinä niin kuin kenenkään näkemättä. Jep. Mutta joo, tässä saadaan vähän tällaista dekkariannosta tässä kyseisessä luvussa. Joo, kyllä. Ja Sinuhen matka kulkee Memphiin kautta, täydentää myrkkyvarastot, joten hän jo tavallaan paljastaa tämän oman tulevansa suunnitelman keskeiset elementit. Niin, hän mainitsee tässä, että, no taisi mennä, että hän mainitsi se ensimmäisessä luvussa, mutta nostaa sen ylös tässä, sopii tähän, että hän mainitsee sen, että opiskeli lääkäriksi sen takia, että hän voisi pelastaa elämää, Jep. Eikä sen takia, että hän voisi riistää sitä. Ja nyt hän joutuu siihen asemaan, että hänen täytyy riistää. Kyllä, Sinuhe on Josef Mengele, kun on kuoleman tohtori. Kyllä. Valitettavasti. Se, missä he tapaavat, on sitten 3 päivän matkan päässä Taniksesta, johon Sinuhe sai muistaakseni kantotuolin, jotta ei olisi aivan läkähtyneenä siellä sitten arvovieraita vastaanottamassa. Tulee ikään kuin diplomaattina vastaan. Ollaan taas Siinain erämaassa ilmeisesti. Joo, ja tämä prinssi Shubbi Uijuman poika, hän ottaa niinku mielellään vastaan Sinuhen, kun kuulee, että Sinuhe olisi Baketamonin lähettämä. Ja nämä hettiläiset sotilaat ovat todella ystävällisiä koko seuruetta kohtaan ja pystyttää vierasteltat pystyyn ja suojaa niitä vielä, ettei yön rosvottuu niitä rosvoilemaan. Mulla tuli sen fiilis, että mä en oikein, nämä hettiläiset ei ole niitä hettiläisiä, joita me ollaan aikaisemmin totuttu lukemaan tässä teoksessa. Joo, nyt he on laittanut parasta päälleen ja käytös on kohentunut, mutta on varmaan tullut ankarat ohjeet, että tätä ei nyt saa kämmätä sitten. Niin, että nyt saadaan tämä Egypti tällä tavalla niin kuin ilman, että vuodatetaan omaa verta. Jep. Niin nyt pitää olla. Tämä on aika Lannister-mainen. Totta, ja. Kyllä. Game of Thronesista tuttu juonittelija perhe on nyt saamassa koko valtakunnan. Ja tässä tuli vähän ehkä eri kuvakulma. Kyllä. Ja tämä Shubattu, kun mainitsin, että hän haluaa ottaa mielellään Sinuhen vastaan ja haluaa tietää kaiken Baketamonista ja on ottanut Egyptin tapoja opikseen ja pukeutunut egyptiläiseen asuun ja myös tutustunut egyptiläiseen kulttuuriin, niin mun mielestä tämä on niinku, ei tämän parempaa niinku vieraanvaraisuutta voi olla. Kyllä, on nähty vaivaa ja toki sitten myöhemmin kun tulee tätä hänen bow-stylua, niin hän puhuu siitä, miten Egypti oppii nyt ottamaan oman paikkansa heittiläisten alla, mutta ainakin hän tässä alussa haluaa myös kunnioittaa jossain määrin Egyptiä. Ja täten haluaa just Sinuhen kanssa keskustella myös siitä, että miten hän on niinku valmistautunut sitten näkemään Baketamonin. Kyllä.
Ja realistisesti, niin en mä tiedä, jos kaikkea tätä juonittelua, niin olisiko prinssi Shubattu sitten ollut ihan hyvä match, koska jos se yksi tärkeä kriteeri on se, että on kuninkaallista verta, niin hän on sitä. Hän ainakin yrittää tekeytyä egyptiläiseksi. Toki meillä on se ikävä muisto hänestä siellä edellisen kirjan lopussa Megiddossa. Hän kuiskailee Horemhebin korvaa, että keitä se Asiru. Mutta nyt hänellä on vähän eri meininki. Et en tiedä, Horemhebia parempi sulhasehdokas kuitenkin Baketamonin mielestä. Niin, ja hän on rakkauden sokaistama. Vaikka ei ole nähnyt vielä rakkauden kohdetta. Niin, nimenomaan. Mutta mun mielestä Shubailu leijuu tai itse kehuu itseään sillä, että miten vahva hän on. Ja tää oli lainaus, että käsivarteni jännittävät vahvimmankin jousen ja pohkeitteni välissä voin puristaa aasin läkähdykseen. Siis, mitä helvettiä. Näinkö sä käsittelet puolisoasi myös sitten? Niin. Että, ja kuinka monta aasia hän on joskus pohkeitten väliin laittanut tukehtumaan, että raukat aasit, jotka ovat joutuneet tähän kohtaloon. Se on tämä entisaikain kuntosalikortti, niin se on se soutulaite ja sitten on sellainen aasi, jolla tehdään pohjatreeniä. Apua. Tähän sitten Sinuhe vastaa, että kuule, tollasilla lihasten pullistuksilla sä, että Baketamonin sydäntä voita. Ja sehän pitää paikkaansa, jos miettii, että Horemheb on maailman vahvin mies, niin ei ole paljon kiinnostusta muun muassa. Jep. Sinuhen juoni alkaa avautua siinä määrin, että hän tuntee aavikon ja erämaan kiusaukset ja vitsaukset, eli siellä usein on tällaisia vatsaongelmia, myrkyllistä vettä tai ainakin saastunutta vettä, joka saa sitten vatsaongelmia. Ja niin käykin, että Shubattu paljastaa, että joo, no on itse asiassa tässä kykkinyt aika paljon tien vieressä. Ei ole ollut tuoretta vettä. Oveluudellaan Sinuhe saa heettiläisten, ei siis itse vaan heettiläisten lääkärin määräämään tällaista vatsalääkettä. Käytännössä imodiumia, joka tukkii sen peräpään. Hiilitabletteja. Kyllä. Mikään ei tule läpi. Niin tämä on se ensimmäinen osa juonta. Tämän jälkeen, kun Shubattu on nauttinut vatsalääkettä, on näitä illallisia erämaassa ja on isot bileet, jossa Sinuhe teeskentelee känniläistä ja vetää kyllä hyvän roolin, täytyy sanoa. Joo. Ja saa niin kuin käänteisellä psykologialla hän niin kuin pitää kiinni tällaisesta teebalaisesta viinistä, että tämä on vaan mua varten, tämä on sellaista herkkoja tai että. Eikä halua millään antaa sitä, kunnes sitten itse juotuaan antaa sitä Shubatulle. Niin. Ja juo vielä siitä samasta maljasta. Kyllä, ei ole kaatoakaan välissä. Tavallaan ei voisi epäillä, että miksi se nyt itsensä juomaa, jos se olisi myrkytetty. Tätä ennenhän Sinuhe oli omassa teltassaan juonut öljyä. Aivan. Niin, juonut öljyä litroittain. Kyllä. Ja sillä että hän oli pahoinvoiva, kun hän meni tälle dinnerille. Mulla tuli mieleen tästä se Ville Haapasalo, tämä suomalainen näyttelijä, joka Venäjällä teki, tai on tehnyt isoa uraa siellä. Niin hänen kirjassa, mä luin sitä joskus, niin hän mainitsi tällaisen lauseen, että on sellainen kikka, että miten sä et mene känniin, vaikka sä juot viinaa tosi paljon. Ai jaa. Ja se on silleen, että sun pitää syödä yksi voipaketti. Voipaketti, niin sit se viina ilmeisesti imeytyy tähän voihin. Niin sit sä voit juoda niin paljon tulematta känniin, mutta sit kun se voi on sulannut sun vatsaan, niin sit sä tiput niinku heti. Okei. Sitä pommia sit peläten odottaa koko illan. Että niin. Niin, nimenomaan. Oli aikamoinen temppu teeskennellä känniläistä, öljypahoinvoinnit ja sitten kaikki jännitys tietysti siihen päälle. Niin kyllä jos Horemhebia ei niinku yhtään tästä palkitsisi, niin tämä olisi täyden kympin suoritus. Jep, ja sitten miettii sitä, että siellä on vain heettiläisiä kaiken maailman maistattajat. Ja kyllä. Jännä se, ettei tässä vaiheessa kukaan maistattanut tätä Sinuhen omaa viiniä. Kyllä. Siinä oli joku sellainen hetki, että Shubattu vähän niin kuin epäröi, mutta sitten siinä oli tämä tällainen niin kuin kunnioitustyyppinen, että kerta se itse joi siitä, niin ei voi enää maistattaa omalla viininmaistajalla. Niin, nimenomaan. Mutta olisi pitänyt. Tietysti olisi pitänyt. Niin. Eli Shubattu, jos olisi ollut vaan sillä, en mä sit tarvi juo se vaan poissa koko juttu, niin sit Sinuhe olisi itse. Mutta sitten toinen kysymys on se, että jos on ruuanmaistaja ja viininmaistaja, niin
eihän nämä myrkyt nyt heti vaikuta, että mikä se politiikka on sitten yleensä, niin kuin tänä päivänäkin varmaan Vladimir Putinilla on ruoanmaista niin eikö se ruoka sitten pitää odottaa seuraavaan päivään tyyliin, että onko tapahtunut mitään, että varmasti on myrkkyjä, jotka ei niin kuin heti vaikuta ihan tarkoituksella, että mä en ihan ymmärrä, että miten se toimii se ruoan maistaminen, viinin maistaminen. Nämä bileet tehtiin loppua ja seuraavana aamuna pääsee itse sitten vasta syömään juomaan. Niin. En mä tiedä. Mä en oikein. Toi ei ole mun ammattialuetta. Diplomaatit, laittakaa meille viestiä. Joo. Pitää kysyä äidiltä. Jep. Mutta varmasti tietää. niin. Shubattu pitää sinuhesta. Kyllä. Sellainen, että kun he viihtyvät siellä dinnerillä ja juovat maljasta ja että mulla tuli sen fiilis, että kun hän sanoi Sinuhelle myös, että minä teen sinusta kuninkaallisen lääkärin. Aivan, joo. Eli periaatteessa, jos Sinuhe olisi yhtä ovelias kuin Kapta, ja kun Kapta sanoi, että aina pitää pelata molempia pussiin, niin nyt olisi ollut oiva hetki, että hän tietää, että Eije ja Horemheb ovat heikolla jäällä, niin sitten nyt olisi ollut sellainen, että no, paskat heistä, he tekivät mulle antoi mulle tämän paskan nakin, että mä lähden nyt tähän kelkkaan mukaan ja saan olla kuninkaallisena lääkärinä ja he joutuvat jonnekin kaivokseen tai minä liian. Siis todellakin. Mä en ollut ajatellut tota kuviota ollenkaan, mutta sehän käy järkeä, että hän olisi voinut avautua Shubattulle, että mut palkattiin tappamaan sut, mutta mä näen sussa hyvän kuninkaan ja tehdään diili. Mä katoan nyt, mä voin lähteä vaikka suojaan jonnekin Syyriaan ja hän menee naimisiin siellä Teebassa ja sitten kun heettiläisillä on se valta, niin ei muuta kuin päät pois Horemhebiltä ja Eijeltä ja sitten Sinuhe voi palata rauhassa tavallaan Teebaan. Tekemään virkaansa. Kyllä, ja Kapta olisi kerrankin silleen, että näin juuri. niin, tällainenkin kuvio olisi voinut mahdollinen. Kyllä, koska myös Sinuhe tunne on molemminpuolinen, että hänkin alkaa jotenkin tykästyä tähän prinssiin. Niin, mun mielestä niin Sinuhen olisi ehkä pitänyt olla hyppäämättä tähän kelkkaan. Mutta onko hän sitten kuitenkin niin patriotti, että ei halua heettiläisten ottavan valtaa? Hän on kuitenkin käynyt siellä, mikä se oli, Kattushas pääkaupungissa, jossa on Tapparan logoja ja todella ankara meininkiä, jengiä telotetaan väärinajattelusta, niin onko hänellä sitten kuitenkin sellainen, että mä oon Faaraon poika, että tämä suku ei saa katketa tavallaan, tai tämä linja ei saa katketa. Niin, ja Egypti kuuluu egyptiläisille. Tällainen. Niin, se voi olla, että se on sitten se millä. Mutta jos hän olisi ollut vähän itsekäämpi, niin sitten olisi ehkä ollut toisin. Kyllä. Niin, sellainen myös, pitää vaan mainita tähän loppuun vielä se, että kun Sinuhe sitten lähtee tästä illanistujaisista, hän on teeskennellyt tätä humalaansa ja sitten samalla, tai mä luin sen, että hän on teeskennellyt humalaansa, sitten samalla hän oksentaa oman vatsansa tyhjäksi, tekee sen vatsahuhtelun ja rikkoo tämän pienen saviruukun ja piilottaa sen sinne erämaahan, koska sitten tämä seurue lähtee jo seuraavana päivänä liikkeelle. Niin hän peittää jälkensä. 3. luku. Tässähän sitten Sinuhelle tulee hirveä morkkis. Jep. Häntä hirvittää hänen tekonsa. Kuten sanottu, hän on vähän kiintynyt tähän prinssiin. On nämä ajatukset siitä, että hän ryhtyi lääkäriksi, jonka piti parantaa. Taas hän tappaa kuninkaallisia vieläpä. Tässä oli hyvä pointti Sinuhelta, kuinka vanhemmat kuoli hänen takiaan. Avovaimo ja tämän biologinen lapsi kuoli, joten ei ihme, että ottaa aika koville. Jep, ja Eknatoni unohtamatta. Joo, hän kuitenkin rakasti Eknatonia oudolla perversillä niin kuin ihailutavallaan. Jep. Näkee sen, että kuolema seuraa häntä, hänen niin kuin läheisilleen. Sinuhe on pahan ilman lintu. Paha ilman lintu, ja sitten hän mainitsee sitä, että hän on koko ajan se yksinäinen, niin ehkä tämä on se, hän toteaa, että universumi haluaa koko ajan, että hän on yksin. Kyllä. Että hän ei saa kehenkään kiintyä. Ei. Jännä tässä on se, että Shubattu, hän ei epäile Sinuhea, hän on tuskissaan ja tietysti Sinuhe ainakin yrittää esittää, että hän voi, tai yrittää tehdä parhaansa parantaakseen Shubatun, mutta tietysti tietää, että se ei ole mahdollista. Eli on messissä ja jopa herkistyy siinä ja itkukin tulee silmään. Ja sitten musta on kuitenkin erikoista, että heettiläiset ei syytä häntä, koska heidän pää on nyt pantilla. Kuningas on antanut ohjeet, että jos jotain menee pieleen, niin kaikki kuolee.
Ja myös se niinku Heettiläisten oma niinku henkilääkäri, työterveyslääkäri. Oma työterveyslääkärikin on siellä Sinuhen kanssa. Hoitaa tätä prinssiä. Sinänsä niinku Heettiläisten silmistä, niin joko he hyväksyy sen, että just kun Shubattu sanoo tämän, että ei epäillä yhtään Sinuhea, niin sitten hän ei ole voinut tehdä sitä. Mutta sitten samalla niinku joku ketun häntä tässä on, että yhtäkkiä tulee egyptiläinen lääkäri vastaan ja sitten juhlii heidän kanssaan ja sitten yhtäkkiä hei sinä olet kipeä ja sinä kärsit tästä aavikon taudista ja sitten samalla terveydentila heikkenee. Jep. Niin. Joo, ei ole yhtään epäilyttävää. Kuitenkin pitkä matka taivallettu muistaakseni Kadeshin kaupungista ja pientä vatsatautia vaan ollut ja sitten tulee tämä kuolemanlääkäri leiriin ja menee muutama päivä, niin prinssiä ei enää ole. Sinänsä aika hyväuskoista. Jep. Mutta Sinuhen kannalta tietysti elämä jatkuu ja hän painii nyt taas oman tuntonsa kanssa. Heettiläiset jää sinne ja Sinuhe jatkaa takas Thebaan. Jossa Eije ja Horemheb juhlivat. He on tietysti erittäin tyytyväisiä. Hyvin toimittu Sinuhe, teit tämän Egyptin puolesta. Et sä olekaan nössö. Et sä on nössö, sä oot meidän kaveri. Hyvä tyyppi. Oi juma. Ja nyt me päästään valtaan, jee. Sellaiset janarit siellä. Sittenhän Sinuhe menee myös Baketamonin puheelle. Mitäs siellä? Baketamon, hän on tavallaan saanut jo tietää, mitä tapahtuu, koska nämä papit valmistelee häntä siihen Sekhmet-kulttiin ja temppeliin. Hän tietää, että niitä häitä ei tule, jotka hän olisi toivonut. Hän ottaa niin kuin viilipyttynä nämä tiedon vastaan, mutta sitten samaan syssyyn kiroaa Sinuhen, että sä oot kans yksi maan mato, että tekee selväksi Sinuhelle, että se oli sinun syytäsi, en epäile hetkeäkään, ja että kuolema seuraa sinua. Niin, kas kummaa veljenikin kuoli sinun tähtesi. Niin, kyllä. Ja just kun tämä kirous lankeaa Sinuhelle, niin mun mielestä tämäkin osoittaa sen, että miten niinku Baketamon ei halua koskaan enää nähdä häntä, niin samalla hänen orjat ja palvelijat lakaisevat tämän maan, missä Sinuhe on ollut polvillaan Baketamonin edessä. Ja ne askeleet hänen perässään ulos niin, sieltä. Askeleet myöskin. Että kyllä se niinku yhden sillan nyt räjäytit oikein kunnolla. Kyllä. Olisiko sitten nykypäivänä vastaavanlainen niin loukkauksen osoitus olisi, että koodaisi puhelimella sen Roomba-pölynimurin, joka pyörii ja imuroi niin omaan tahtiin asuntoa, niin kaveri tulee käymään, niin se lähtee seuraamaan sitten se jalanjäljessä. Älä enää ikinä tuu tänne. Jep. Joo, just silleen, että nyt sä oot kävellyt tässä, niin sit se puhdistaa. Tai se seuraa sitä koko ajan, että minne se kävelee, se robotti-imuri. Kyllä. Mutta lopputuloksena on se, että Egyptin valta pysyy sitten egyptiläisillä, Horemhebillä ja Eijellä. Mutta sulle Topi kysymys, minkälainen olisi ollut heettiläisten valta Egyptissä? No varmasti rautakaudelle olisi siirrytty aika nopeasti. Mutta kyllä mua vähän pelottaa tollainen fasistinen hallinto, että kun muistellaan, että siellä mitäs niille noidille tehtiin. Niin ne laitettiin tienposkeen roikkumaan. Joo. Että varmaan aika suuri puhdistus olisi ollut tiedossa. Jep. Egyptissä kuitenkin on niitä jumalia vaikka kuinka paljon ja erilaisuutta ja tietyn tyyppistä niin kuin moninaisuutta, niin sitä mä päällimmäisenä ajattelen. Miten sä näet heettiläisten mahdollisen vallan? Kyllä tällainen niin kuin fasistinen valta varmasti olisi ollut jossain määrin aika kauhea. Ja mä veikkaan, että siinä olisi ollut taas sitten niin kuin Egyptin kansan puolesta olisi tullut jonkinlaista kapinaa. Että he löytävät jonkinlaisen yhtenäisyyden ja yrittää taistella tätä vastaan, että sitten olisi tullut iso sisällissota. No se olisi voinut kyllä olla ihan realistista. Sitten mä mietin, että olisiko he pystyttänyt pyramidien niin kuin huipulle jotkut omat symbolit ja näin. Niin. Kun siellä on niin vahva valmis kulttuuri, niin millä se saadaan sitten historiankirjoihin näytettyä, että tämä on aina ollut heettiläisten maata. Niin pitääkö ne muokata ne pyramiditkin näyttämään vähän erilaisilta ja näin. Et se olisi ollut mielenkiintoista kuulla, että miten Shubbi Juma olisi tämän muutoksen tehnyt. Niin, siellä olisi ollut kaikki haudat auki ja sieltä kaikki kulta pois ja patsaat alas ja uudet patsaat tilalle. Ja kyllä. Tästä voi kirjoittaa fanfictionia ja sellaista vaihtoehtoista. Siinä on se meidän seuraava ura.
Eje kruunataan suruajan jälkeen. Mikä suruaika? No se, että Tutankhamon on nyt vihdoin haudassaan. Horemheb antaa tämän tapahtua, sillä mietitään myös sitä, että Horemheb hänellä on armeija. Miksei hän vaan muutu kuninkaaksi, niin hänellä on vielä suunnitelmia sotia vähän siellä sun täällä, niin se on aina hyvä, että joku muu ottaa ne syyt niskoilleen sillä aikaa, joten ei saa rauhassa nyt sen, mitä halusi. Joo, ja ei näille Ammonin papille ei ole mitään konklaavia, vaan suoraan maksettu vaan siitä, että ei valtaa. Joo. Kyllä. Sitten koittaa ehkä tämän kirjan yksi ikävimmistä kohdista, nimittäin Baketamon, joka paitsi että on pettynyt, että oma juoni valui hiekkaan, niin on pakotettu menemään naimisiin Horemhebin kanssa siellä Leijonan temppelissä. Ja sotilaat Horemhebin tukijoina rellestää kaupungissa samaan aikaan, kun hääyötä vietetään. Ja se on aikamoinen, koska Horemheb tulee sitten seuraavana päivänä ulos sieltä temppelistä ja häntä on raavittu joka puolelta. Ja tämä kertoo aika karua kieltä siitä, että siellä on nyt käytännössä raiskaus tapahtunut ja Kyllä. Baketamon on yrittänyt vastustella. Joo, ikävää luettavaa oli, että pikkuhiljaa niin kuin Horemhebin osakkeet minun silmissäni on valuneet todellakin miinukselle niin kuin suurella pörssiromahduksella. Kyllä Asiru tuli rinnalle ja ohi tässä viime kirjassa ja jää siihen asemaan. Kyllä. Tämä vaan selittää sen, että hän on syntynyt sontaa varpaitensa välissä. Kyllä, ja korviensa välissä. Ja korviensa välissä. Joo, ei, kyllä se. Baketamon tulee tästä raskaaksi. Niin. Tämä on vain yksi hääyö ja sen jälkeen Horemheb on valmiina lähteä seuraavaan sotaan etelään, Kushin maahan. Ja tällä välin tosiaan Baketamonille käy ilmi, että ei vitsi, että mä tulin raskaaksi tästä. Koska tämä tapahtui siellä Sekhmetin temppelissä, niin sitten puhutaan siitä, että lapsi on syntynyt leijonapäisenä Sekhmetin hahmossa, tai sitten hänellä on kypärä päässä. Hetkinen, nyt tulee tästä, kun sanot noin, niin nythän kun me nauhoitetaan tätä, niin on Lätkän MM-kisat just käynnistynyt ja leijonapäisenä kypärä päässä. Onko hän Lärvinen syntynyt siellä teemassa? Kyllä. Ihanaa leijonat. Silloin sellainen Suomi-aurinkolasit, missä on ne Suomen liput. Istuu. Sinivalkoisten lasien läpi, ai että. Joo. Sieltä syntyy sitten aikanaan tosiaan Ramses I ja kuulijat voi Minnan kirjasta lukea, että miten paikkansa pitävää se on, mutta historiallisesti Ramses-niminen faarao tuli sitten aikanaan Horemhebin jälkeen, mutta ei ollut tämän poika. Sitten toisaalla seniili Eje avautuu Sinuhelle, joka Ejen mielestä on tämän hengenheimolainen ja juonittelijakaveri. Hän puhuu avoimesti, että nyt kun minä olen faarao, niin eihän mulla ole mitään hätää, että minun syntinen elämä, niin se sivuutetaan tuon puoleisessa. Minun syntejä ei punnita, koska faaraot ovat kaiken yläpuolella. Joo, olen kuolematon. Se, mitä hän on tavoitellut koko ikänsä, niin nyt hän on saavuttanut sen. Kyllä. Ja sitten hän Sinuhe antaa hänelle realiteetin sanat. Kyllä täytyy jossain määrin olla jo päähapero, koska kerrotaan, että ei oli kuitenkin alun perinkin pappi. Hänen pitäisi tuntea tämä teologia jossain määrin. Joo. Että jos nyt kaiken tämän vaivan näön jälkeen hän ei olekaan on safe ground ja siitä menee hermot sekaisin, niin aika omituinen oli tämä hänen valtaan nousunsa. Kyllä. Koska hän selvästi pelkää kuitenkin jumalten kostoa. Hän on vielä pappi. Ja mitä kaikkea pahuutta hän on tehnyt, niin syytäkin olisi pelkää. Niin mietin, että tapattikohan hän alkuperäisenkin faaraon aikoinaan, jotta Eknatonista tuli faarao. Näpit on ollut pitkään pelissä. Ja sitten Eknatoni piti vähän niinku nukkena. Ehdottomasti ja sitten tämä oman tyttöystävän myrkytys. Teje sai tuta ejen. Nyt en rupea laulamaan autiotalosovitusta tähän näin, koska se on kiellettyä. Joo, mutta kuitenkin Sinuhe lausuu selvät sanat Ejelle. Joo, ja sitten tämän jälkeen hän on silleen, niin, ehkä huomaa tämän realiteetin, ja että hän ei olekaan kuolematon ja syntyy pieni vainoharhaisuus. Niin kuin diktaattoreilla usein. Niin. Kultaisesta talosta tulee autio. Palvelijat viedään etäämälle, koska hän epäilee, että tulisi jotain murhayrityksiä
Joo, ja sitten oliko se niin, että hän leipoo itse oman leipänsä, mutta ei uskalla sitäkään syödä, koska ei ole ehkä viljellyt niitä siemeniä. Niin. Eli hänen pitäisi niinku tehdä kaikki itse, että pitäisi myös olla siinä tuotantolinjan niinku alkupäässä Kyllä. ja sitten keskivaiheessa ja sitten vielä syödä se. Jälkimarkkinointi vielä. Ja mä veikkaan, että tämä Eijen leipoma leipä, että hänellä ei ole minkäänlaisia leivontataitoja. Hän ei edes tiedä, mikä on leivän juuri. Ei. Hän tekee se sitten todella kuivia flatbreadejä ja sitten ei uskalla edes niitäkään mussuttamaan menemään. Hänen olisi pitänyt katsoa, että mitä se tyttöystävä tekee, että pyydystää lintuja verkolla, niin se on ainakin niin kuin luomua, ellei joku ole sit myrkyttänyt niitä lintuja siinä lentomatkan aikana. Se olisi ollut. Ja tai sitten niinku olisi saanut sen Babyloniasta sen kanan, munivan kanan. Totta. Siinäkin olisi varmaan ollut sitten, että joku on syöttänyt sille kanalle jotain rehuja, jotka myrkyttää. Totta. En mä tiedä. Ei käy sääliksi. Ei käy sääliksi, kyllä ei jää ollenkaan. Sillä välin Horemheb on sotinut pari vuotta siellä eteläisessä Kushin maassa, jossa ilmeisesti sillä välin kun sodittiin Syyriassa, niin nousi vähän kapinam tynkää ynnä muuta, niin sieltä palaa voitokkaana. Joo, ja mun pitää nostaa esiin myös se, että tässä mainitaan sivussa myös että se Horemhebin julma sodankäynti, että miten hän rekrytoi uusia sotilaita sieltä Kushin maasta. Niin vastustajat, joita hän sotii vastaan, hän tapattaa perheet, vaimot ja lapset ja polttaa heidän kotinsa. Ei ole mitään jäljellä. Ei ole mitään jäljellä. Ja sitten hän sen jälkeen, no, voitte liittyä meidän sotilasjoukkoihin. Tämä on hyvä. Ei teille ole mitään, tulkaa tänne. Niin on aika julmaa. Kuinka lojaaleja sotilaita saa tuolla taktiikalla? Kysyn vaan. En tiedä yhtään. Puukottaisin Horemhebia selkää heti, jos voisin. Niin, nimenomaan. Ja tuli mieleen se Usual Suspect-niminen elokuva. Olen nähnyt, joo. Niin siinähän se Kaiser Soze. Joo. Niin siinä oli joku yrittää tappaa hänen perhettään. Sitten hän itse tappaa poikansa ja vaimonsa ja sitten tappaa myös tämän, joka yritti eka uhkailla häntä. I win. I win, joo. Että en tiedä, ei nyt ihan samalla lailla, mutta tuli vaan mieleen toi, että tässä tapauksessa nämä Kushinmaan sotilaat, että heidän perhe tapetaan, mutta sitten tämä Kaiser se tekee vähän toisenlainen. Kyllä. Sanos nyt se näyttelijä, toi Ei, Kevin Spacey. Niin, ei tätä spoilaa. No, Meni jo. Meni jo. Tää voi editoida pois. Niin, Mä tai editoin jättää kysymyksen. Jätetään se siihen. Kun sanoit, että 2 vuotta Horemheb siellä sotii ja sitten kun hän palaa niin kun näiden uusien joukkojen kanssa myös ja vanhojen joukkojen kanssa takaisin Egyptiin tai Thebaan, niin he mellastavat menemään jälleen siellä Thebassa ja sitten Horemheb menee Eijen puhelle ja Eija on taas tullut niin vainoharhaiseksi, että hän ei uskalla avata ovea ja siinä mainitaan, että Eija rupeaa laittaa huonekaluja ja muita esteitä siihen oven eteen, että Horemheb ei pääse sinne, niin tämä oli mun mielestä huvittava, että miten niin Eija, joka on vanha vainoharhainen ja huonosti syöneenä, miten hän jaksaa roudaa jotain lipastoja sinne oven eteen, tai jotain tyynyjä, tai tyynyissä on varmaan ollut, tai jonkinlaisia sellaisia mattoja. Joo, sellainen päiväkodissa tehtiin majoja jostain tyynyistä, niin sellaisen mä näen tuossa Eijen ovella. Jep, ja sitten Horemheb vaan potkaisee sen oven, ja sitten se on en mä nyt sinua tapa, saatana. Minä tarvitsen sinua, jotta minä voin käydä näitä sotia. Niin, kyllä. Koska Horemhebilla on suunnitelmissa jo seuraavat sodat. Että, niin. Että valloitusretket ei lopu tähän. Syyrian projekti jäi vähän kesken, mutta toisaalta mä ymmärrän Eijää, että hänen vainoharhaisuus lähti käsistä, mutta jos jotakuta pitäisi pelätä, niin kyllä se on Horemheb. Kyllä. Mutta siinä voisi auttaa, jos ei olisi niitä omia alaisiaan irtisanonut ja voisi heidän kanssa puolustautua. Että Jep. Eijen tarina tulee kyllä kohta loppuun. No sitten pakkoavioliitto Baketamonin kanssa saa lisää rumia piirteitä. Nimittäin Baketamon ei todellakaan syleile miestään, jolle on synnyttänyt pojan, vaan sanoi, että ikinä et enää saa koskea minuun, mutta Horemheb ei tällaista kuuntele. Ja todella niin kuin käsittämätön tapahtumasarja, jossa Horemheb konsultoi ensin Sinuhea. Joo. Että miten tällainen tilanne ohitetaan, saisinko jotain tyrmäystippoja. Onneksi Sinuhe ei tähän suostu, mutta toki on muitakin lääkäreitä ja
Ja siis ilmeisesti tässä käytetään jotain sellaisia aineita, jotka saa myös libidon nousemaan, että vastentahtoisesti niin kuin Baketamonkin on mukana, mutta myös siis käytännössä huumataan ja tällä tavoin tulee uudelleen raskaaksi, niin on tämä Horemheb ihan spedeäjä. On täysin mulkero. Baketamon varoittaa siinä, että sinä olet saanut jo tämän yhden pojan ja olet tyytyväinen siihen ja pysyn sinun rinnallasi kuninkaallisena puolisona, mutta minun rakkautta sinä et tule saamaan. Jep. Mikä on fair enough. Mä arvostan Baketamonia. Kyllä. Ja sitten hän varoittaa siinä, että jos sinä vielä kerran minua kajoat, niin sitten minä teen sinulle pahasti. Kyllä. Varoitus on annettu. Varoitus on annettu, että hän tekee niinku tempun, joka selviää kohta. Keltainen kortti on nostettu, Joo. mutta Horemheb toimii niin kuin on keskusteltu, että hän ei välitä. Tästä Baketamonin niin pitää nostaa tämä lainaus. Olet ehkä puolisoni ihmisten edessä ja olen synnyttänyt sinulle pojan. Tyydy siis siihen, sillä tiedä, että jos kajoat minuun vielä kerran, tulen sylkemään vuoteeseesi ja pettämään sinua, niin kuin kukaan vaimo ei ole koskaan miestään pettänyt. Todella dramaattinen varoitus ja ehkä Horemheb ottaa sen tällaisena naisten puheena, mutta ehkä hänen olisi kannattanut jo oppia siitä, mitä Baketamon teki Shubbi-Ujuman kanssa, että hän lähti ihan maanpetturuutta suunnittelemaan pitkälle tähtäimelle, että olisi voinut kuunnella. On leikki kaukana tästä. On. Horemheb on sokea. Hän on sokea ja sovinisti. Hän lähtee vissiin taas sen jälkeen sotiin. Mutta se, mikä pitää nostaa esiin niinku hyvin kirjoitettu, että mun mielestä oli kiva, että näitä sotia ei sitten niinku käyty mitenkään yksityiskohtaisesti. Joo. Ja varmasti sen takia, koska sinua he ei lähde sinne mukaan. Mutta ne mainitaan muutamissa lauseessa. Mä en olisi jaksanut enää lukea yhtään sotajuttua enemmän sen pyhän sodan jälkeen. Ei. Onneksi ei mennä sinne taistelukentille, eli Horemheb tosiaan lähtee Syyriaan taistelemaan heettiläisiä vastaan, jotka on tietysti aika näreissään tästä heidän prinssinsä kuolemasta, ja Horemhebillä jäi vähän kampanja kesken aikaisemmin. Mutta sitten saadaan seurata tosiaan Teebassa Baketamonin kostoa. Tämä oli se itse asiassa se asia, minkä mä muistin koko teoksesta edellisen kerran. Kun joskus puhuttiin, että muistatko mitään niin kuin teoksesta, niin tietenkin muisti Kaptahin ja Minean ja sitten Sinuhen, että se seikkaili. Mutta sitten tästä toisesta kirjasta mulla ei ollut niin paljon asioita mielessä muuta kuin sitten tämä Baketamonin kosto. Mun päässä oli mennyt sekaisin se, kun mä muistelin, että mitä täällä lopussa pitäisi tapahtua, niin mä luulin, että Nefer on se henkilö, joka menee ei naimisiin, vaan sänkyyn kaikkien kanssa tässä lopussa. En mä edes muistanut, että se on Baketamon, joten pojat sulle. Joo. Muistit oikein. No sanotaanko näin, että mä en muistanut, että se oli Baketamon nimeltään, mutta mä muistin, että se oli prinsessa ja se oli kosto Horemhebille. Aivan. Ja sitten vähän ehkä päättelin sen sit siitä, että koska Horemheb sitten oli niin ihastunut Baketamoniin, että se on pakko olla sitten aivan. Hän. Joo. Make sense. Joo, minkälainen tämä Baketamonin kosto sitten on? Siihenhän kuuluu kalatorilla käyskentelyä, vihannestorilla käyskentelyä, hiilitorilla käyskentelyä. Sinuhe selostaa, koska tästä tulee yleistä tietoa. Koko Teeba tietää, mitä tapahtuu. Hän siis viettelee, tai ei edes viettele, hän vaan ehdottaa kaikille tavan henkilöille, että minä olen prinsessa ja minun mieheni Horemheb on niin surkea, että hän ei minua voi tyydyttää, joten voisitko sinä? Ja näin ollen epäuskoiset uudet kumppanit saavat harrastaa seksiä kuningattaren kanssa kaislikoissa ja myöhemmin ilotaloissa ja ties missä, joten aivan käsittämätön proggis. Kultaisesta talosta hän soutaa Teeban tavallisten ihmisten joukkoon ja tekemään tämän tempun. Ja ainoa, mitä hän pyytää vastalahjaksi, on kivi. Kyllä. Ja kukin voi määritellä, että minkälaisen kiven he tuovat, mutta jos ovat todella tyytyväisiä hänen palvelukseen, niin sitten sitä isompi kivi. Kyllä. Kivet alkaa melkein loppua Teebasta jossain vaiheessa. Joo, kiviä alkaa repimään kaikista rakennuksista. Ja oliko se Eje, joka oli lähettänyt vartijat perään
Mutta sitten Baketamon on silleen, että anteeksi, olen tehnyt tälleen ja myöntää asiat ja de. Ei minua tarvitse pidättää, että jos tuotte minulle kiven, niin sitten voin olla iloita teidän kanssanne. Kyllä. Ja sittenhän ne vartijatkin, että siinä niinku kaikki rupeaa sitten iloitsemaan Baketamonin kanssa, joten hänen täytyy sitten hommaa isompi vene, jolla hän saa nämä kivet takaisin sinne kultaiseen taloon. Maansiirtobisnes käytännössä joen yli. Joo. Nyt ehkä rupeaa vähän miettimään, että tavallaan aika makea kosto. Ja sitten miettii, että Baketamon on kokenut väkivaltaa ja varmaan psyykkisestikin järkyttynyt ja ehkä hän ei ole tasapainossa. Mutta onko tämä vähän tällainen, sitten kuitenkin vaikka tämä on aika silleen hauska, niin onko tämä kaikessa epärealistisuudessaan vähän sellainen miehinen näkökulma, että nainen kostaa harrastamalla seksiä kaikkien kanssa? Jos rupeaa miettimään realistisesti, että ihan niin kuin paikkojen kestävyydenkin kannalta, että tällaista tekee ehkä jotkut niin kuin pornotähdet jossain sellaisissa huumatuissa tiloissa, että he pystyvät niin kuin harrastamaan seksiä usean ihmisen kanssa saman vuorokauden aikana, niin tämä tuntuu vähän, tämä kuulostaa just vähän miehen kirjoittamalta silleen, että se on kyllä aivan totta. Valtarillakin oli omassa avioliitossaan, hän petti vaimoaan ja vaimo petti häntä, niin onko hänellä jotain niin kuin sellaista katkeruutta, minkä hän kirjoittaa sitten tähän Baketamonin hahmoon, joka noin vaan on ensin neitsyt koko elämänsä, sitten kokee seksuaalista väkivaltaa tällaiselta lihaskimpulta ja sen jälkeen todennäköisesti psyykkisesti hajonneena tarjoaa oman ruumiinsa kaikille Theban miehille. Niin onhan se nyt tragedia, vaikka se on tavallaan ihan Horemhebille kostona se on huvittava, mutta että naishahmona niin epärealistinen kuin olla ja saattaa. Kyllä. Allekirjoitan kyllä, että se on, en ole miettinyt asiaa tuolta kannalta, mutta se on hyvin mahdollista ja varmasti just Mika peilaa myös sen ajan Suomen tilannetta, että naiset varmaan nähtiin vaan silleen vaimoina. Niin, että se ainoa ase on siellä jalkojen välissä tavallaan. Niin, kyllä. Mutta Horemheb saa kyllä ihan kivalla tavalla nenilleen tässä. Joo, kyllä. Ja sittenhän siinä on myös se kohtaus, niin kuin sulla on tossa, että kun hän vie niitä kiviä, niin mitä hän tekee niillä kivillä sitten? Joo, siis tämä huipentuu sitten seuraavassa kirjassa tai seuraavassa luvussa, mutta että hän sitä maansiirtoyritystään ajaa sinne temppelin pihaan tai Kultaisen talon puutarhaan, jossa, miten se olikaan, karjatallien rakennusmestarilta pyytää, että rakennatko tällaisen huvimajan näistä kivistä. Ja musta tää oli vähän epäreilua tässä asetelmassa, että rakennusmestarikin saa palkinnon, mutta vastaa sitten, kun huvimaja on valmis. Niin, ja sitten kun miettii, että kaikki kivet on eri kokoisia, niin. Hän on rakennustalkoot alkakoon ja varmaan yötä päivää tekee siellä näitä. Aivan varmasti. Tämä on kyllä sinänsä kostona aika hieno. Joo, ja siinähän on myös se vissi, että kaikki niinku henkilökunta siellä Kultaisessa talossakin tietää, mitä on tapahtunut, kun sana on kirinnyt, niin hekin ovat ottavat vähän etäisyyttä tästä. Ei lähde sen enempää Horemhebille niinku lähettämään mitään kirjepostia. Ei lähetä, ei minkäänlaista, ja mä en tiedä kenen suusta se kuultiin, että aviopuolisoiden väliin, tuleeko se myöhemmässä luvussa. Niin, tässä mun mielestä tulee. Et siihen ei pidä puuttua, että siinä saa vastaansa sekä miehen että vaimon, jos rupeaa toisten riitoihin puuttumaan. Niin tässä jännityksellä odotetaan, että tuleeko Horemheb sodasta elävänä takaisin. Se olisi kyllä vähän nihkeä, jos ei tulisi. Niin. Hän on rakentanut tämä huvimaja ja nähnyt hirveän vaivan. Niin, olisiko sitten Baketamonin toinen kosto voinut olla, että hän olisi lahjonut jotain Horemhebin sotilaita murhauttamaan Horemhebin, mutta olisiko se sitten riittänyt hänelle. Mutta sitten taas niinku, mistä puhuttiin tuossa miesten näkökulmasta kirjoitettu, niin sitten, että se on se naisen ainoa ase on se jalkojen välissä. Ehkä se on se, en tiedä. Viidettä lukua mennään, Topi. Sinuhe kertoo meille eläkepäivistä, eli tämä on sellainen luku, missä fokus on meidän päähenkilössämme, ja se alkaa sillä, että Sinuhe kertoo, että hän ei välitä mistään, hän on katkera, niin kuin tiedetään, ja hän on murhannut Shubatun, mutta sitten hän kamppailee jotenkin sydämensä äänen kanssa, ja sydän on niinku dialogissa hänen kanssaan, että paha johtuu sinusta, sä oot huono ihminen. Joo, ja miten niinku kaikki se pahuus on niinku hänen aikaansaamaansa. Niin mä en ihan ymmärtänyt tätä, että totta kai hän on tehnyt pahoja asioita, mutta tuntuu, että sydän sanoisi, että kaikki mikä on maailmassa pahaa johtuu nimenomaan sinusta. Niin,
Et kyllähän on niinku kieltämättä vähän liian ankara nytten itselleensä. Kyllä. Vähän sellainen niinku höperön vanhan miehen itsensä kanssa olemista. Vähän liikaa. On, hän jotenkin flippaa siinä omalla etupihallaan ja Joo, hän on kuitenkin istuttanut tämän sykomorin. Hänellä on kaloja siellä pihalla ja hän ei harjoita lääkäriammattia, mutta sitten köyhiä hän kuitenkin vielä jeesailee ottamatta mitään rahaa vastaan. Ja sitten hän saa jonkun ihmeen kohtauksen tai rupeaa huutamaan siellä omalla pihalla, kunnes sitten muti tulee pelastamaan. niin onneksi muti ottaa taas kopin tästä isännästä ja Jep. peittelee hänet ja toruu häntä ja saa hänet syömään jälleen. Ja parannuttua hän menee ehkä jonkinlaisen uskonnollisen herätyksen vallassa taas logistiikka ja muihin töihin sinne tavallisen kansan sekaan. Hän vähän niin kuin julistaa taas sitä atonmaista ihmisten veljeyttä ja tasa-arvoa. Ja kuullaan muun muassa tällainen, musta aika hieno lainausta oli yhdestä kohdasta, missä hän jälleen julistaa, niin hän sanoo, ei ole eroa ihmisten välillä ja jokainen ihminen syntyy alastomana maailmaan ja ihmisen sydän on ainoa mitta ihmisten välillä. Ja näinhän se on, että se millainen on ja mitä tekee, millainen on toisille ihmisille, niin on humanistisen ihmiskäsityksen keskiössä. Ja sinänsä Sinuhe puhuu ihan asiaa, mutta hän on vähän niin kuin kaptahin koulutuksen tarpeessa, että onko nyt taas se hetki, kun pitää alkaa julistaa ja Aton on tuhottu, niin mä en oikein ymmärrä tätä koko lukua, että miksi, no hänellä olisi psykoosi, että ehkä se PTSD ja kuormittuminen sitten aiheuttaa sen, että tässä on hänen niin kuin viimeinen tällainen yritys vaikuttaa ympäristöönsä, muuttaa maailma. Hän uskoo niihin Eknatonin oppeihin. Niin. Horemheb on mun ystävä, Eije kuolee, Horemhebistä tulee faarao. Voisitko vielä mitenkään niin kuin harkita? Tämä on musta vähän outo luku. Joo, tää oli vähän sellainen niinku itsesääliluku, mutta onko siinä myös se, että hän on nyt vasta oivaltanut sitten, kun Ammon on tullut taas pääjumalaksi, niin sitten, että ei tämä Aton ollut hullumpi asia, että onneksi sitten saadaan Kapta tähän lukuun mukaan, koska Kapta, joka tiedetään, että on rikastunut Syyrian sotaretkellä, hän saapuu tällaisella 18 orjan kantamalla limusiinikantotuolilla. joo. Nyt ei ole mitään kultaista silmälappua, vaan on tekosilmä jostain jalokivestä. Ai, että on varmaan nätti. Siinä on joku ryppyrubiini. siis rubiini siinä silmässä. Mutta pitää nostaa esiin, että okei, Kapta, mainitsit tämän 18 orjan kantama kantotuoli, limusiini. Niin ei tämä ihan ole yhtä iso kuin se Babyloniassa, kun siellähän noin 40 kantajaa piti olla siinä. Mutta kuitenkin, että Kapta on päässyt tähän asemaan, että hänellä on 18 kantajaa. Niin se kertoo kyllä, että miten hän on menestynyt. Mulla on yksi Kaptahin lainaus täällä. Maailmassa ei ole mitään täydellistä ja jokaisen leipäkyrsen reuna on palannut ja jokaisessa hedelmässä on madon purema ja viiniä juotuaan ihmisen on kärsittävä kohmelu. Siksi ei myöskään ole täydellistä oikeutta, vaan jokaisen oikeuteen sisältyy vääryys. Ja hyvätkin teot voivat tuottaa pahoja seurauksia ja parhain tarkoitus voi kylvää eniten kuolemaa, kuten Eknatonin esimerkki sinulle opetti. Kyllä, hyväkin tarkoitus voi johtaa perikatoon, Kapta tietää, mutta Sinuhe, yllätys, yllätys, ei kuuntele. Niin. Ei. Niin kuin Kapta yrittää tässä nyt varoittaa sinua, että olen kuullut, että olet tehnyt näitä puheita, mutta sitten kuitenkin, että nyt kannattaa nyt olla vaan hysh ja nauttia. Ja Kaptahan sitten kannustaa, että eikö sun eläkeläisenä tai no jonkinlaisena loppuuran ihmisenä, niin kannattaisi panostaa harrastuksiin ja keräile vaikka jotain harvinaisia asioita. Ja todellakin Sinuhe aloittaa keräilyharrastuksen. Kyllä. Kyllä, polulle. Päästiin kirjan teoksen lähes loppuun, kunnes Sinuhesta tulee keräilyä. Kyllä, mutta valitettavasti hän rupeaa keräämään Atonin kannattajia. Niin. Kun eka Kaptahan oli silleen, että sun pitää alkaa kerää jotain harvinaisia esineitä. Niin kuin just jotain lääkärinä siihen liittyviä asioita ja historiaa, kääröjä. Mulla tuli vahva mielikuva siitä ensimmäisestä Kaislavenekirjasta, kun Senmut ja Patahor
ovat siellä ryypiskelemässä keskenään. Niin tässä on vähän samanlainen sellainen vanhat kaverukset ovat keskenään sitten istuskelemassa ja ryypiskelemässä, mutta sitten ei nyt niin villi ilta. Sinuhe ei ole juhlioita. Se ei niin kuin vedä enää. Mutta joo, hyvä haku. Kuudes luku, Niklas. Joo, keräilyn ohessa Sinuhe sitten aloittaa jälleen tämän lääkäriammattinsa harjoittamista. Mutta siinä taitaa olla just se motiivi, että josko sitä kautta löytyisi näitä Aton faneja. Niin, koska se ei kuitenkaan tuota ihan niin hyvää tulosta. Ei, koska hän niinku varovasti kyselee niinku potilailtaan Atonista. Silleen, että muistatko tällaista jumalaa kuin Aton? Saat tämän lääkkeen, mutta vastaa ensin kysymyksiin. Kaapissa on vaarallinen natsi. Niin. Mitä? Eli siis Sinuhella on tämä oma proggis käynnissään, omituista puuhastelua, mutta sitten Horemheb palaa Syyriasta. Nimittäin hullu Eje kuolee. Tapattanut itsensä, ei syö tarpeeksi ja on vanha. Elikkä Horemheb tosiaan päättää saman tien lopettaa sodan, kun kuulee tästä kuolemasta ja palaa kotiin, nousee faaraoksi, syyttää Ejeä sodasta ja vääräksi faaraoksi. Ja Horemheb omituisella tavalla palattua niin haluaa jostain syystä tavata ensimmäisenä Sinuhen, eikä esimerkiksi poikiaan tai puolisoaan. Tässä tulee vanhat erittäin kauan sitten ystävinä olleet henkilöt aika vastatusten, että Sinuhella on tämä julistajakompleksi ja Horemhebhän nyt on ihan spedeäjä. Joo, Atonin kannattajien keräilyprosessi on sitten levinnyt myös Horemhebin korville. Horemhebilla on kätyreitä Kyllä. ympäri Teebaa, että niitä on niinku nyt joka paikassa ja varmasti joku on tullut Sinuhen vastaanotollekin. Kyllä. Sitten on mennyt tieto, että täällä on kommunistinen lääkäri. Joo, hetkinen. No mulla on täällä joku lainaus, minkä mä... Sinuhe, ystäväni, olen nyt vanhempi kuin erotessamme ja mieltäni ovat suuresti vaivanneet sanasi ja syytöksesi, että olen verinen mies ja tuotan vahinkoa Egyptille. Mutta nyt olen saanut mitä olen tahtonut ja palauttanut Egyptin mahtavuuden niin, ettei mikään ulkonainen vaara enää uhkaa Egyptiä, sillä heettiläisten keihältä olen katkaissut kärjet ja jätän poikani Ramseksen huoleksi Kadeshin valloittamisen, koska itse olen jo saanut kylliksi sodasta ja tahdon rakentaa hänelle lujan valtakunnan. Siinä on selvät sävelet. Joo, hän on niinku nyt sotansa sotinut ja varoittaa Sinuhea, että nyt niinku lopetaan nämä puheet. Meanwhile Sinuhe on, että voisiko palauttaa sen Atonin valtaan tässä vaiheessa. Aivan käsittämätöntä. Joo. Eikö hän yhtään kuule, minkälainen faarao hänellä on edessään? Jep. Mä en ymmärrä. Niin, koska Horemheb on myös niinku pyyhkinyt nyt Ejen nimen pois, Eje pyyhki Tutankhamonin ja Eknaattonin nimen hän pyyhki myös kuninkaallisesta kirjasta. Ja hän katsoo, että hän on seuraava faarao sitten Amenhotep kolmosen, niin, joka kuoli siellä Teeban kiihko-kirjassa. Mutta sitten kaiken tämän niinku Sinuhe ei kuuntele, vaan hän haluaa elää sitä omaa ideologiaansa. Ja sitten Horemhebin hulluus, niin sitten hän itse huomaa sen, että hän on nyt se yksinäinen, koska hänellä piti olla vaimo ja lapset. Lapset varmaan tykkää hänestä. Mutta sitten tämä vaimo, hän ei yhtään tykkää hänestä, niin sitten hän huomaa sen, että minä olen nyt se yksinäinen. Hänhän tosiaan tässä luvun lopussa sitten Sinuhesta erottua menee tapaamaan perhettään ja poikia on varmasti kiva nähdä, mutta sitten tämä kainosti esiintyvä Baketamon tarjoilee kostonsa siinä rakennetussa huvimajassa ja tämä on kyllä katkeraa kalkkia sotapäällikölle, joka on odottanut, että nyt se alkaa se aviollinen elämä. Saan olla himoitsemani naisen kanssa, en voi sanoa, että rakastaman, koska on tehnyt tälle väkivaltaa, mutta hän ainakin himoitsee Baketamonia, mutta tämä tarjoilee hänelle sellaisen yllätyksen, että elämä ei ole koskaan enää samanlaista sen jälkeen. Kyllä. Kaikki henkilökunta lähtee sieltä karkuun. Palvelijat lähtee karkuun, kun näkevät, minne Baketamon on viemästä tätä Horemhebia. Joo, tiedetään, että tästä ei hyvä heilu.
Kyllä siellä joku jäi kurkkaamaan jonkun muurin taakse, että mitä tässä tapahtuu. Joo, kyllä joku uhkarohkea varmasti jäi, mutta Horemheb suuttuu erittäin isosti, tarttuu jo veitseen, mutta Baketamon sanoo realiteetit, että minut jos tapat, niin sinulla ei ole kuninkuutta, et ole faarao. Niin, kun siis Horemheb luulee, että he menevät sinne, kato hieno maja, että mennään tonne, ja sitten Baketamon siinä kertoo, että no okei, tämä maja on rakennettu, miten se on rakennettu, niin sitten just sen takia hän tarttuu vissiin siihen veitseen, että hän olisi tappanut Baketamonin siinä. Horemheb ymmärtää, että kaikki Teebassa myös tietää. Niin. Se on häpäisy hänen miehuudelleen, Jep. mutta ei voi tehdä mitään. Ei voi tehdä mitään. Ja hän ei tämän jälkeen voi olla paitsi vaimonsa kanssa, niin ei muidenkaan naisten kanssa. Niin. Hän ei pysty siihen. Niin. Mitäs menit olemaan tyhmä? Ihan oikein. Kyllä. Mun mielestä oli hyvä tällainen, se koston menetelmä, niin kuin puhuttiin aikaisemmin, että just, että miesten näkökulmasta kirjoitettu, mutta sitten kuitenkin tässä niin kuin kuitenkin Baketamon vetää sen pitemmän korren ja saa sen siihen niin kuin Horemhebin täysin niin kuin asettomaksi. Kyllä. Propsit siitä Baketamonille. Ehdottomasti. Ja mun mielestä niin kuin todella maittavaa luettavaa myös tämä Baketamonin juonikkuus. Ja tämän seurauksena niin kuin just Horemhebistä tuli se yksinäinen. Ja se on vähän niin kuin Eielläkin, että sit kun sen saa, niin ei sillä mitään tee. Niin. En suosittele kenenkään lähtevän seuraavan presidenttivaaleihin ehdolle, vaikka siihen tarvitaan se 50 000 kansalaisaloite. Mikä Kyllä, nyt se on? Kyllä. Mä itse en haluaisi olla missään vaiheessa vallassa. Se on pelottavaa. Se on, mitä se tekee ihmiselle. Se on kuule koko teoksen viimeinen luku, viimeisen kirjan viimeinen luku. Ja me huomattiin, että meidän molempien kirjoissa on sama typo. Joo. Siinä, missä pitäisi lukea 7. luku, lukee 8. luku, mikä vähän hämmensi, mutta jäin sitten miettimään, että onko se vähän kahdeksikko, jos sen kääntää 90 astetta, niin se on sama merkki kuin äärettömällä. Niin onko se, että sinuhe is forever, sinuhe on ikuinen, tämä tarina elää aina meidän sydämissämme. Niin. Näin mä haluan se ajatella, koska sitä ei ole korjattu näiden meidän eri painoksien välillä. Niin, ja tää on kuitenkin painos, mikä mulla on 51. painos. Niin, luulisin, että joku olisi ehtinyt sen korjata tässä vaiheessa. Tosiaan luku alkaa sillä, että mitä tekee mies, joka on seksuaalisesti epäaktiivinen. No hän keskittyy työhön, eli sinuhe kertoo Horemhebin vaiheista faaraona. Siis Horemhebin tavoitteena oli, että Egypti vahvistuu ja sinuhen sanoin teki ikään kuin jotain hyvääkin. Niin, tälleen hän myös niin kuin varmasti antoi itselle kansasta sellaisen kuvan, että hän on ihan hyvä faarao, eikä samanlainen kuin Eije tai Eknaatton. Hän on kuitenkin kansasta noussut, että se ei ollut mikään uusi juttu mennä sinne ihmisten keskelle. Mutta kiinnostavaa on nähdä, että Kaptahista tulee Egyptin rikkain. Oi. Hyvä Kaptah. Kaptah. Hän asuu korttelin kokoisessa palatsissa, todella ryysyistä rikkauksiin. No kyllä. Ja siis mulle tuli mieleen, että onko se Mumbaissa asuu joku tällainen intialainen miljardööri tai todella rikas henkilö, niin hän on rakentanut itsellensä oman niinku kerrostalon. Olisiko se peräti niinku 60 metriä korkea, en muista nyt ihan tarkkaan sitä, mutta se on vähän samanlainen fiilis tuli tästä Kaptahin palatsista. Mä oon varmaan nähnyt sen. Olikohan se semmoinen, missä on niinku helikopterikenttä siellä katolla, niin aivan varmasti. Tarvii lähteä autolla köyhien sekaan. Joo, ei. Ja sitten siellä on kaiken maailman puutarhat ja muut. Se on mun mielestä todella hämmentävää, että sä rakennat keskelle kaupunkiin. Minä teen nyt oman asunnon tähän, kun kaikki muut on toimistorakennuksia sun muita. Olikohan se sama tyyppi, jonka häissä tai sen pojan häissä oli näitä ihan länsimaalaisia filmitähtiä ja poptähtiä? Niin, Rihanna oli siellä. Niin. Kyllä. Esiintymässä. Siis se voi olla. Se voi olla, että se on varmaan maailman rikkaimpia ihmisiä. Täytyy myöntää, että en ole niin tutustunut tähän Intian rikkaimpiin ihmisiin. Se on se seuraava podcast sitten. Niin. Mutta Kapta, hän on fiksu. On välttänyt Horemhebin juonittelut sillä, että hän on määrännyt perintönsä aikanaan sitten Horemhebille, jolloin Horemhebistä tulee Egyptin rikkain. Musta tää on aika nerokas muuvi. Kyllä, siis niinku sinuhen mainitsi tässä, että Horemheb teki niinku sitten rupesi verottaa rikkaita enemmän, että kukaan ei saa tulla liian rikkaaksi, mutta sitten Kaptahilla oli joku ovela
juttu tässä ja kapta rakentaa itsellensä hautapaikkaakin ja kaikki se kullatut astiat, mitä hänellä oli siellä ja järjestää vippaloita, mutta mun eniten, mistä mä fiilistelin, kun mä luin tätä kaptahin asunnon esittelyä, niin hänellä on huussi tehty mustasta puusta. Oi, ei näy roiskeet. Ei näy roiskeet, ei. Ja mä mietin tätä, että kun he matkustivat siinä Babyloniaan ja siellä kapta fiilisteli niitä puita, niin onko hän sitten lähettänyt sinne jonkun tällaisen rakennusmestarin, että nyt menet sieltä hakkaamaan puita ja tuot lastillisen niitä puita tänne mulle ja mä haluan tehdä tästä itselleni vessanpöntö. Loistava haku täytyy sanoa. Siinä kun he muistaakseni siirtyy niinku Syyrian läpi. Joo, niin Mitannin maan ja... Kyllä, niin nykyisen Libanonin alueella on näitä seetripuita, joita kaptahin aivot räjähti siitä talousmatematiikasta, että miten arvokasta kauppaa näillä voisi tehdä. Niin aivan varmasti on timberiä tuotu sieltä asti. Kyllä. Tuo oli hyvä haku. Husqvarnalla haettu sieltä katkaistu puut. Todellakin. Kyllä olisi siisti päästä tuonne sellaiseen Cribs-jaksoon, missä kaptahin palvelijat esittelee tätä taloa. Joo. Mutta siellä hän järjestelee bileitä ja sijoitusneuvoja jakelee. Ja sitten samalla niin kuin lesoilee tästä, että olin ennen orjaa ja nyt mä oon rikkain, että up yours. Kiertänyt vielä maailmaakin ja nähnyt kaiken. Kyllä. On se kova jätkä. On se kyllä. Kyllä täytyy sanoa, että tässä selviää se myös, että miksi kapta kutsuu sinua herraksi. Kyllä. Ja se on sen takia, että sinun ansiosta hän on päässyt tähän asemaan. Kyllähän kapta on osoittanut kiitollisuutta muun muassa tälle vanginvartijalle, jolle oli velkaa nämä kuvitteelliset massit, niin musta se oli myös hienoa, että hän ei unohtanut tätä miestä, vaikka Sinuhe oli valmiina jo pieksemään vanginvartijan. Niin samalla tavalla lopussa kaptan tapauksessa kiitos vielä seisoo. Kyllä. Täten niin kuin saadaan myös kaptahin sen päätös. Todellakin. Tämän jälkeen kapta ei enää esiinny sivuillamme, joten hieno lukea, että hänen tarinansa päättyy näin myönteisellä tavalla. Hän saavutti unelmansa. Jep. Kiitos kapta lukukokemuksesta. Kyllä, olit mukana kapta Safkassa, joka sivuutettiin myöhemmin, mutta susta tuli kapta the businessmies. Kyllä. Mutta meidän päähenkilö jatkaa tätä maanalaista vastarintaliiketoimintaansa hyvin pienimuotoista, mutta kuitenkin, eli jälleen puhuu pahaa fasisti Horemhebin hallinnosta ja tämähän sitten johtaa siihen, että ennen pitkää tulee kutsu käymään siellä kultaisessa talossa. Vartijat hakevat hänet Horemhebin puheille ja tietenkään Horemheb ei siedä tällaista Sinuhen propagandaa. Sinuhe, olen monta kertaa antanut varoittaa sinua, mutta et välitä varoituksistani ja puhut yhä ihmisille sanoen, että sotilaan ammatti on halveksittavin ja alhaisin ammatti kaikista ammateista ja sanot, että lasten on parempi kuolla äitinsä kohdussa kuin syntyä sotilaaksi ja että 2 tai 3 lasta riittää naiselle eikä hänen tarvitse synnyttää useampia lapsia, vaan on parempi, että hän on onnellinen kasvattaessaan 3 lasta kuin onneton köyhä kasvattaessaan 9 tai 10 lasta. Myös olet sanonut, että kaikki jumalat ovat samanlaisia ja kaikki temppelit pimeitä taloja. Ja olet sanonut, että väärän Faaraun jumala oli suurempi kaikkia muita jumalia. Aika kovia syytöksiä. Kyllä. Herra jestas, Horemheb on vihainen. Hän on vihainen ja mä en tiedä mistä mulkin tuli. Nousi pintaa kun luin että jostain tuli niinku sisäinen Horemheb. Kaikki aggressio tulos. Kyllä. Oi ei. Yksinäinen hallitsija. Räyhää. Joo, kyllähän toi se on hyvin vedetty. Horemheb niin osoittaa sen, fair enough, hän on varoittanut sinua, että älä puhu tästä, älä tee näin, mutta sitten Sinuhe tekee sen kuitenkin. Kyllä. Ikävää, että hallitsijana on tällainen, joka miettii sotaa ensikädessä. Ja haluaa vähän niin kuin Putin-maisesti, että naiset synnyttää paljon lapsia, jotta saadaan sotilaita ja veronmaksajia. Niin. Aika putkinäköistä ja suoraan sanoen ärsyttävää politiikkaa, mutta Sinuhe tavallaan annan siitä kunnian, että hän seisoo omien aatteidensa takana loppuun asti eikä nöyristele. Varmaan tässä oli vielä sellainen niin kuin ovi raollaan, että jos nyt alistuisi ja niin kuin hän itse kuvailee, että hän luulee, että Horemheb haluaa, että hän heittäytyy siihen jalkoihin ja anelee, jolloin ehkä armoa olisi tullut, mutta hän ei todellakaan tee näin. Niin.
Et siitä propsit kyllä Sinuhelle. Kyllä, ehdottomasti. Ja tästä sitten seuraa tuomio välittömästi, että vähän niin kuin silloin Shubattua murhaamaan, niin nyt pitää lähteä menee Teebasta porttikielto eikä mitään hyvästä ja kavereille, ai mille kavereille, no ne muutamat Atonin tukijat, jotka on löydetty, niin Horemhebin korvat on lähettänyt ne kaivoksiin ja pakkotyöhön ja varmaan tappanutkin osan, niin todella synkkä loppu tälle menolle Teebassa Sinuhen osalta. Ei saa enää Sinuhe vaeltaa Teeban katuja. Eikä juoda Niilin vettä. Ei. Eikä myöskään sitten, vaikka saa ihan hyvät olot sieltä Punaiselta mereltä, niin ei saa tulla haudatuksikaan Teebaan, että siellä pitää haudata siellä Punaisen meren rannalla. Kyllä. Mitä Topi sä tekisit, jos Alexander Stubb karkottaisi sinut tai karkottaisi meidät? Olisin todella katkera, koska tämä on minun kotimaani ja minusta kellään ei pitäisi olla oikeutta karkottaa ketään. Mutta riippuu vähän, että minne se Alex ensimmäinen meidät lähettäisi. Mihin sä olisit valmis menee karkotettavaksi? Ruotsi. Ruotsi ja Tanska. Tai sitten tonne Pohjois-Norjaan, jos se Kirkkenesi tai sinne, että meistä tulisi kveittejä. Joo, vähän niin kuin sukulaiskansaa. Niin. Kyllä. Se voisi olla kalastajaksi sinne jonnekin Jäämeren rannalle. Joo. Ei ehkä yhtä lämpimät olosuhteet kuin Punaisen meren rannalla, mutta mielekästä tekemistä ja kauniita maisemia ja ystävällisiä norjalaisia. Kyllä. Mutta joo, Sinuhe joutuu nielemään tämän tappionsa. Mutta kyllä samalla niin kuin mä olisin vähän toivonut, että Sinuhe olisi pistänyt vastaan ja sanonut, että hei kuule, kaiken tämän, että sä oot päässyt tuohon valtaan, on osittain myös mun ansiosta. Niin, kyllä. Se olisi ollut aika tärkeä pointti nostaa, niin. Mutta eihän Horemheb siitä olisi välittänyt. Niin. Koska jos Sinuhe olisi lähtenyt sinne alun perin sinne Eknaattonin kanssa sinne aavikolle, he eivät olisi tavannut Horemhebia siellä. Ja sitten myös kaikki nämä niinku sodankäynnin lobbaukset. Jep. Ja sitten jos Sinuhe ei olisi tehnyt tätä vakoilutyötä. 2 palkkamurhaa. Niin, 2 palkkamurhaa. Pienestä on kiinni Horemhebin valta. Se on tässä miehessä, joka seisoo sun edessäsi. Niin, kyllä. Mutta ei. Et sitä nämä molemmat ei ehkä näe. Niin. Mutta me nähdään. Kyllä. Ehkä tässä näkee vielä, että Horemheb kuitenkin pitää Sinuhea ystävänä tai entisenä ystävänä, koska hän karkottaa hänet kuitenkin sellaiseen paikkaan, jossa hänellä on hyvä olla. Hän ei joudu kaivokseen tai hän ei joudu minnekään muurilta roikkumaan. Hänellä on kuitenkin vartioita hänen ympärillä, jotta hän ei lähde sieltä pläntiltä ja sitten, että sinne saa tulla muita tuttuja, mutta he eivät sitten saa poistua sieltä. Niin. Mutta sitten tulee vahvasti mieleen, että on vähän niin kuin Horemheb käyttää nyt valtion omaa rahaa rahoittaakseen yksityisasian. Niin. Niin tästä tuli mieleen tällaisia poliitikkojen, että he käyttävät valtion luottokorttia. Matkakuluja vähän lavennetaan. Niin, matkakuluja. En nyt muista mikä esimerkki, no Krista Kiuru, eikö se ollut? Katri Kulmuni, joo. Viestintäkoulutukseen. Niin. Viestintäkoulutukseen käytti valtion rahaa. Sitten me maksoin ne itse ja erosi vielä, niin kuin rehellinen keskustalainen tekee. Hän teki kyllä niin kuin hyvin, että en halua nostaa, mutta näitä on muitakin tällaisia jotain. Muistaakseni ministeri Lintilä oli kova brenkuttelija, joka sitten ehkä niin kuin niitä, ja paitsi että jakoi tämän meemin Marinista ja sanoi, että se oli joku virus. Ai niin, joo, joku hakkeroi hänen puhelimensa ja sitten siitä olisi tullut isompi soppa. Mutta sitten sellaista niinku alkoholipitoista juomaa sattuneesta syystä oli aina näissä niinku tapaamisissa aika runsaasti. Et kyllä tällaista niinku valtion rahojen käyttöä omien asioiden selvittelemiseen, niin se on tyypillistä. Tässä Horemheb käyttää niinku kaverinsa kestitsimiseen ja karkottamiseen. Varmaan aika, niinku nämä vartijat on aika leipiintyneitä siihen, että ne joutuu seisoo siellä erämaan reunassa merenrannalla vartioimaan Sinuhea niin kauan, kunnes tämä kuolee. Niin, 24H. Ja jopa harkitsevat Sinuhen tappamista, mutta kuinka sitten käykään? Niin. Siinä käy niin, että Muusa Muti! MVP! Muti saapuu sinne ja pistää asiat järjestykseen. Sinuhelle tulee edes jokin tarkoitus elämään. Tässä muuten ei mainita sitä sänkyä lämmittävää orjatyttöä, joka oli Kaislaveneen alussa. Kyllä. Että muitakin ihmisiä siellä on. Mutta tämä kirja kristallisoituu siihen, että Sinuhe saa syyn
kirjata nämä tapahtumat muistiin. Ja myös tämäkin, että muti tulee pitää hänestä huolta. Ja sitten samalla hän pistää näihin vartioihin, että he eivät seisoskele siellä, Kyllä. vaan että he joutuvat töihin, joutuvat kalastaa, metsästämään ja ehkä myös viljelemään, kun mutilla oli oma viljelypalsta. Kyllä. Ja sitten samalla muti on sille opettaa heitä, että miten he saavat hyviä ruokia tehtyä. Eli tämä on win-win. Ja sittenhän vielä kapta lähettää meriteitse tavallaan terveisiä ja uutisia, että ei olla ihan mediakatveessa kuitenkaan, että kierretään tätä Horemhebin mediasulkua niin sanotusti. Tosiaan Sinuhe nyt viimeistelee tämän tarinan kirjoittamalla nämä viimeiset vaiheet. Hän puhuu siitä, että ei usko, että tätä tarinaa kukaan koskaan tulee lukemaan, koska epäilee, että nämä vartijat hävittää kaiken jäämistön, mutta Hän piilottaa sen johonkin kupariastiaan, joka taas menee johonkin toiseen puiseen laatikkoon, joka Kyllä. taas menee eteenpäin. kunnon maatuska. Joo, mutta mun mielestä se oli niinku, loistava. Siis mä olin ihan unohtanut tänne, että muti saapuu tänne pelastamaan. Joo, en mäkään muista. Joo. Ja nyt voin sanoa sen, että jos minä olen koira-ihminen, mutta jostain syystä, että jos minä hommaan kissan, niin siitä tulee mutin nimi. Mutinat pois, se on muti. Miksi ei voisi myöskään olla koiran nime, mutta en tiedä. Mutta tällaisen oivalluksen. Ja sitten samalla niinku, nyt mä myös niinku ymmärrän sen alussa olevan lauseen, että kirjoitan tämän vain itseni tähden. Niin mä hiffasin sen, että jumalauta, että sinuahan halusi nyt niinku elää sen koko elämänsä uudestaan. Ja hän sai siihen mahdollisuuden siten, että hän kirjoitti tämän Punaisen meren rannalla. Sai elää ylä- ja alamäet uudelleen. Mahtuuhan sinne paljon hyvääkin, vaikka tämä loppu oli aika surullinen. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Jumalauta. Me tehtiin se. Me tehtiin se, me luettiin tämä. No niin, ja mennään tällä kertaa vähän eri rytmillä, että otetaan tähän kohtaan nyt lempilainaukset tästä 15 kirjasta. Päädyin tähän Baketamonin lainaukseen siitä, kun hän on esittänyt Horemhebille tämän majan, jonka hän on rakennuttanut. Ja Horemheb on puukolla ja Baketamon on valmiina ottamaan tämän iskun vastaan. Lyö, Horemheb, lyö veitsellä kruunut päästäsi, sillä olen Sekmetin papitar ja pyhää verta. Ja jos surmaat minut, ei sinulla enää ole laillista oikeutta faaraoiden istuimeen. Haha, No niin. todellakin. Ja mun mielestä tää oli sellainen just Baketamonin sellainen lopullinen niitti, tyrmäys. Todellakin. Tässä voisi soittaa, jos meillä olisi Spotifyssa luvat kunnossa, niin can't touch this. Ja mulle tuli mieleen siis nyrkkeilijä Roy Jonesin can't be touched, can't be. Siis se oli sellainen nyrkkeilijä, johon kukaan ei ikinä osunut ja sitten se tyrmäsi kaikki muut, niin siinä on sellainen kova räppibiisi. Mutta myös toi Hammer Time niin käy myös. Mutta MC Hammer. Joo. Aivan loistavaa. Joo. Haku. Mitäs sun lempilainaus? No mulla oli tällainen vähän throwaway line tuolta ihan kirjan alusta, jossa Eije ja Horemheb paniikissa puhuu juonistaan, niin Eije sanoo, kansasta ei ole väliä. Kansa on vain härkä, jonka kaulaan pannaan köysi ja jonka kuka tahansa taluttaa minne haluaa. Mä ajattelen, että tämä on tavallaan hyvä vertauskuva ja sitten tämä on myös yksi meidän kirjan päähenkilöistä, eli se tavallinen kansa, jolla ei ole nimeä. Välillä sieltä nousee esimerkkeinä kalanperkaaja tai muti tai joku. Niin se on kärsinyt tässä ja se joutuu menemään sinne, minne isommat määrää. Mutta samaan aikaan se on härkä ja se on voimakas. Jos se yhdistäisi voimansa, niin sehän näyttäisi näille, jotka sitä alistaa, mutta sen aika ei ollut vielä tässä kirjassa. Jep. Joten härkä nimeltä Ferdinand odottaa vielä tulemistaan myöhemmin. Kaunista. Mutta mennäänkö sitten paitsi arvosteluun, niin ehkä samalla myös tietyn tyyppiseen loppukeskusteluun siitä, että mitä mieltä me ollaan tästä prosessista ja kirjasta, mutta aloitetaan 15 kirjasta. Kuinka monta eläköityvää sinuhea sä annat tälle 15 kirjalle? Mä annan 3/5 eläköityvää sinuhea. Mun mielestä tää oli solidi lopetus koko teokselle.
No se Baketamonin niinku kosto oli mun mielestä tosi maittavaa luettavaa ja sitten samalla mä tykkäsin tästä Shubatun tapaamisesta. Vähän olisin toivonut, että Sinuhe olisi siinä kääntänyt kelkkaansa, mutta huomasi, että pikkuhiljaa alkaa tarina menemään loppuun päin. Ja Mä oon ihan samalla linjoilla, että 3/5 ei yltänyt näiden 2 edellisen kirjan tasolle. Sitten tämä Horemhebin hahmo on aika järkyttävä tässä lopussa ja nostetaan liian keskeiseen rooliin mun mielestä. Joo. Jotenkin myös nämä lopun tapahtumat, siinä on näitä isoja juttuja, ne sodat. Ja sitten musta tuntuu, että tämä viimeinen kirja on vaan tämän koston petaaminen ja Sinuhen päätyminen sinne merenrantaan. Niin käytti siihen liikaa tilaa ja aikaa. Mutta muuten, niin kuin sanoit, solidia, tietyt langat sidottiin hienosti loppuun, niin kuin Kapta muuti Sinuhekin tavallaan, mutta ei yllä parhaimpien kirjojen joukkoon. Hyvä, tähän on kuitenkin lopettaa tämä teos, josta voidaan nyt sitten ehkä laajemmin vähän keskustella ja tästä prosessista. Niin millaiset fiilikset sulla on jäänyt tästä? Kyllähän tämä oli ehdottomasti todella hauskaa. Ensinnäkin sellainen niinku erilainen lukukokemus. Yleensä kun luen kirjoja, niin se on niinku itseni tähden. Mutta se on niinku se kuulijoita varten en lue. niin, mutta nyt se on ollut taas silleen, että lukee sillä silmällä, että poimii asioita, muistiinpanoja, koittaa tehdä siitä jonkun sellaisen omanlaista tutkimusta tai analyysiä. Ja sitä on niinku ennen kaikkea ollut kiva tehdä sinun kanssa. Kuin myös. Jotkut asiat, niin kuin nämä raamatulliset kuvaukset, niin sä poimit niitä tosi hyvin ja sitten mä poimin taas jotain niin kuin tää vessanpönttö puusta. Ja paljon muutakin. Ja paljon muutakin, mutta siis silleen, että tää on ollut tosi erilainen lukukokemus ja tää on ollut tosi hauska tehdä. Kyllä, mä oon samaa mieltä. Tää on ollut jaettuna matkana uskomaton ja mä oon ylpeä siitä, että me ollaan tehty tämä. Ehkä tästä kirjasta nyt ei silleen tarvi niin paljon sanoa, koska me ollaan niin läpikotaisin tämä nyt käyty. Ja se on se päällimmäinen fiilis, että me tunnetaan nyt tämä teos aika hyvin, mutta kuten sanoit, korostaisin tätä matkaa yhdessä ja ollaan myös niin kuin saatu hyvää palautetta, mikä on ollut kiva kuulla. Että ei pelkästään, suuri kiitos kaikille tukijoille, jotka on meidän niin kuin lähipiiristä, mutta ihan uusia ihmisiä, joita me ei tunneta, niin olette lähettäneet viestejä ja ollaan kiitollisia siitä ja totta kai tässä kohtaa, kun podcast tulee kohti loppua, niin sitä miettii, että mitäs seuraavaksi ja näin. Mutta nyt on ehkä vähän aikaista sanoa, kaikenlaisia ideoita on ja Kesäloma nyt ainakin ensimmäisenä, että tätä kun nauhoitellaan ja meillä on vielä vähän editoitavaa toki tämänkin jälkeen, mutta sitten päästään kesälaitumille, niin otetaan ehdotuksia vastaan. Mä oon kuullut ehdotuksia muun muassa Pekalta sanoi, että olisiko seuraavaksi Turms-tuokiot, Mika Valtarin Turms-kuolematon kirja, tai Lotr-lätinät. Anni sanoi tällaisen ehdotuksen, että jos halutaan Taru Sormusten herrasta. Joo. Ja näitä ehdotuksia me otetaan mielellään vastaan, että mitä te kuulijat haluaisitte sitten seuraavaksi? Joo, mäkin kuulin jostain Härän tappuase. Joo, suomalainen klassikko. Joo, Anna-Leena Härkönen, eikö se ole? Kyllä, lukioikäisenä kirjoitti. Kaikenlaisia vaihtoehtoja on, mutta me pidetään nyt joka tapauksessa vähän taukoa ja varmasti jossain vaiheessa palataan taas. Kyllä, ja haluan tässä vaiheessa kiittää kaikkia kuulijoita, jotka ovat selvittäneet tähän viimeiseen jaksoon. Kyllä, ja nyt voidaan paljastaa, että tämä on ollut 1,5 vuoden prosessi, jossa meille kävi sillä lailla, että me nauhoitettiin jo eka jakso, mutta minun teknisen kykenemättömyyteni takia niin se meni Kankkulan kaivosta alas ja nauhoitettiin itse asiassa se eka jakso toisen kerran ja heti perään kakkosjakso, eli samalta istunnolta. Että se alku oli vähän haastava, mutta meillä oli jo siinä vaiheessa sen verran hauskaa, että sekään ei tuntunut niin suurelta vastoinkäymiseltä. Ei, se oli erikoinen episodi, mutta kiitos Oodi. Kyllä, me halutaan tässä vaiheessa kiittää keskustakirjasto Oodia, jossa me ollaan näitä nauhoiteltu. Että tämä on ollut silleen maantieteellisesti aika hyvä mesta. Tänne on helppo tulla ja täältä on helppo saada hyvät kamat lainaa. Katsotaan, missä me jatkossa näitä tehdään. Että tämä on hyvä vaihtoehto edelleen. Nimenomaan. Kiitos Niklas. Kiitos Topi.
kuumin kysymys, johon Sinue-session kuuntelijat eivät ole vielä saaneet vastausta. Mikä oli Sinuhen kallonporauskauntti läpi teoksen? Drum roll. Ja vastaus on 10 kappaletta, josta mainitaan omana kallonporauksena teoksessa. Tämän lisäksi 7. kirjassa Minea Sinuhe suorittaa lukuisia kallonporauksia. Sekä 14. kirja Pyhä sota Sinuhe suorittaa useita kallonporauksia. Joten johtopäätöksenä arvioidaan siinä 33 kallonporauksen paikkeilla. Olkaa hyvä ja kiitos kärsivällisyydestä. Evan herkut meidän pöytään tuo, ja ruuan tuoksut nenään luo. Mahassa kohta ravinto nuo, ja hymyn suuren meille tuo. Ja mitäs meillä on tänään? Viimeiset mutin murkinat. Täällä on iso kassi. Kerrotaan se kuulijoille. Valtaisa ruokakassi. Tässä. Mitä tässä kirjassa olikaan? Tämä menee nyt siihen viimeiseen lukuun, koska itse muti saapui paikoille ja sai sotilaat ja vartijat tekemään duunia ja oppi laittamaan ruokaa ja kalastamaan. Ja kalastuksesta meren äärellä meillä on sushia. Joo, oi, herkullisen näköiset sushit tuossa astiassa. Ja sitten meillä on jälkiruuaksi vegaanista mustikkapiirakkaa. Oi, mitkä tarjoilut. Nyt näyttää hyvältä. Täydellistä. Kiitos. Kiitos ja nyt löytyy wasabiakin. Loistavaa. Eiköhän mennä tuohon kauniiseen kevätilmaan alkukesään nautiskelemaan näistä antimista. Joo, ja sitten lähdetään myös krokotiilin pyrystölle eliteen. Todellakin. Kippis ja kulaus ja tähän loppuun haluamme antaa puheenvuoron Veikko Honkaselle, joka lausuu kirjan viimeiset sanat. Sillä minä, Sinue, olen ihminen, ja ihmisenä olen elänyt jokaisessa ihmisessä, joka on ollut ennen minua. Ja ihmisenä elän jokaisessa ihmisessä, joka tulee jälkeeni. Elän ihmisen itkussa ja ilossa, hänen surussaan ja pelossaan elän, hyvyydessään ja pahuudessaan, oikeudessa ja vääryydessä, heikkoudessa ja väkevyydessä. Ihmisenä olen elävä ihmisessä ikuisesti, enkä sen tähden kaipaa uhreja hautaani ja kuolemattomuutta nimelläni. Tämän kirjoitti Sinue, egyptiläinen, hän joka eli yksinäisenä kaikki elämänsä päivät.